Se olisi jälleen kerran Kaljavalde podcast numero, onko tämä 16? En mä tiedä. Mun tiedä. Kauhean valta. On muuten iso halu. On kauhean. Niin sopii kuin mulla. No eihän siitä nyt lähdetä keskustelemaan enempää. Siellä on muuten vielä lisää kahveja, jos sille tuntuu. Ollaan me online? Ollaan online. Okei. Okay. Joo, mitä tapahtuu? Tervetuloa ihmiset kanavalle. Me ollaan taas täällä. Mä oon radiossa. Mä koitan säätää tän. On the air. Noin. Jälleen kerran paikalla, Kirkkonummella. Joo, sä et vittu tota... Mitä en? Sä et mainostanut sitä prepaid härveliä. Se olisi ollut tosiaan, otetaan joku ilta siihen. Otetaan ilta, koska joo. Me tarvitaan aikaa siihen. Ja meillä on aikaa ja rahaa. Kiireaika. Mitä toi, missä se time tuohon nähdään? Noin, nähdään paljon meillä kestää. Minuutti mennyt. Oho, ja tuota, vittu. Tämä kyllä. Meni hienosti tämä homma. No, onkohan mun ääni nyt ihan tarpeeksi kova? Mites, sano jotakin. Hei. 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 Allan. Hei. Ja heter Mike. Mä en muuten tykkää siitä, kun mä sanotaan Allaneksi. Warfare ja du heter Allan. En mä tiedä, Allan on jotenkin vähän homomainen nimi. Haluaisit sitten Valde olla vai? Ei, kun ihan Allu vaan. A-L-L-U. Mä kun olin, itse asiassa mä olin ekan luokalla ja pyydettiin tota, naulakkoon kirjoittaa oma nimi, niin mä kirjoitin sen väärtepäin, eli Ulla. Mä sain kuulla siitä sen ekan luokan. Haluaisitko olla elämän Allu? Ehkä se olisi ihan jees. Kus menee mikä? Menee hyvin. Kuulemma panee hyvin. Tuossa keskusteltiin hyvin. Jo vähän aikaisemmin, että on pantu. Ei puhuta niistä enää. Mä oon puhuttu ihan tarpeeksi panemisesta. Paneminen on hauska puheena. Ihan semmoinen mukava. Mä olin eilen istumassa iltaa emäntäni siskon kirjajulkkareissa ja tuli puheeksi paneminen sielläkin. Kenen kanssa? Siskon kanssa? Ei. Kaikkien ihmisten kanssa. Oikeastaan siinä mä istuin pöytään sellaiseen syvennykseen ja rupesin höpöttää tällaista aika mukavaa settiä, mitä mekin höpötetään. No. Niin porukka silleen, ne kasaantui siihen ympärille. Se oli oikeasti aika mukava huomata, että tämä, mitä me höpötetään täällä, niin se on aika mielenkiintoinen aihe, jopa naistenkin mielestä avautuvaa ja sellaista ei niin hymistelevää keskustelua kuulema. Saiko niinku rikottu jotakin tabuja siellä? En mä usko, että mä rikoin mitään tabuja siellä, mutta tota, niin se tapa, millä mä toin asioita julki, niin kun tämä on tällainen aika akateeminen, akateeminen paikka, koska se on kirjajulkkareissa tosiaankin. Ja Allu rupi puhumaan kyrvistä, nussimisesta ja hässimisestä, niin ei nyt ollut silleen, vaan enemmänkin silleen, kyllä, on kiva kuulla, että ihminen puhuu asioista niillä omilla nimillään. Hakkasitko tattia pöytään? En, vittu. En mä kehannut. Se oli niin hieno tilaisuus, että en mä olisi uskaltanutkaan, että tatti pysyi piilossa sen. No miten, alkoiko ne avautua itse sitten enemmän siitä? No joo, itse. Seksielämästä. Puhuttiin tosiaan sellaisesta, mikä naisessa viehättää miestä, kun hän menee baariin, ja mikä naisessa tai miehessä viehättää naista. Niin kuin sitten, että oli ihan mielenkiintoista jutella naisten kanssa. He olivat hieman humaltuneessa tilassa, niin aika avoimesti he aukasivat asiaa. Ja täytyy sanoa, että mä odotin hieman kylmempää vastaanottoa. Joo, sellaista vähän niin kuin mä oletin, että kun ruvetaan puhumaan, että mikä naisessa tai niin kuin naista viehättää, kun hän tulee sinne baariin katsomaan, niin kuin, että mikä on se juttu, mikä, no mikä niin se kolahtaa. Oli? Mikä, oliko siellä mitään yhteistä samaa? Ei ollut. Itse asiassa oli vähän niin kuin silleen, että lompakon paksuus. Mä oletin, että se on se alfa-uros, mikä sieltä vetää sen niin kuin pisimmän korren. Että jos siellä on sellainen normaali mies, ihan siis normaali suomalainen mies, ei mä nyt sano, että ei juuri minkään näköinen, mutta sellainen normaali. Ja sit siellä on se alfa niin kuin vieressä. Niin se normaali, se vetää pitemmän korren. Saanko sanoa tähän faktan? On tullut. Se on vitun vale. Ei oo, ei välttämättä. Kato, hei, mä keskusteltiin tästä asiasta, koska mäkin sanoin noin. Mä sanoin kanssa, että vittu, tuo ei pidä paikkaansa. Mutta siinä on se asia, että ihmiset kategoroi itsensä ulkonäkö sellaiseen niin kuin luokkaan 1, 2, 3, 4, 5, 6 esimerkiksi. Ja kun he katsoo peiliin, ja sellainen normaali ihminen, kun se katsoo peiliin, niin okei, se katsoo tuota alfaa, että en mä saa tota. Että toi on vähän sellainen, mihin mulle ei ole asiaa. Niin se päätyy siihen normaaliin, koska se on parempi saanti. Mutta tiedätkö, toi on dilemma. Onko? Oh, ne jää vähän itse, tai ne puhuu itse se pussi siinä.
Miten se alfa voi olla alfa, jos kaikki, mistä se johtuu, että aina kun saatat puheeksi alfan tämmöisessä tapauksessa, niin jokainen nainen sanoo, että hän hylkäisi sen alfan. Niin miten se alfa voi olla alfa alun perinkään sitten, jos jokainen nainen hylkäisi sen alfan? Se on ihan puhdasta paskapuhetta. Jokainen nainen, jos ne absoluutti saisi valita, ottaa sen komeakroppasen viehättävämmän charmikkaan jätkän siitä, mutta ne ottaa sen normaalin, koska ne ei halua myöntää itselleen sitä, että se alfa on vetovoimaisempi. Voi olla. Mä vien tätä keskustelua niin pitkälle. Se ei voisi olla alfa alun perinkään, jos kaikki jos naiset... Jos ei sitä nostettaisi alustalle. Jos ei se olisi alfa. Eli jos ei naiset olisi sen perään, niin sattumoisin aina kun sä kysyt, niin kukaan ei ole se alfan perään. Mutta miten se on sitten alun perin päässyt alfaksi, koska alfojen perään naiset on. Joo, no. Niin, mutta kun niiltä kysytään suoraan, ne ei ole. Mutta salaisissa fantasioissa ne haluaa, että se komea pukkimies tulee nussiin sitä. Joo. Naiset fantasioi niistä kuitenkin. Joo. Hmm. Voi muuta, mä isken tässä pullavaa kiduksiin ja ennen kuin tänne tultiin, niin mä kysyn Mikeltä, että syötkö miehekkäästi sen, mitä minä tarjoan? Hän vastasi, että en. Minä olen tässä vähän tiukalla kalorilla tässä tapaamisessamme. Vittu artikulointi on hienoa. Joten toin vain yhden pullavan. Ja vittu, mun piti antaa melkein puolet mun pullavasta sille, kun se halusi kuitenkin. Mä taisin säpätä just tuossa, että onkohan se hieno mies tuolla pullavaa, että yleensä tuo kaksi. Mut kun sä sanoit, että sä et ota. Mä selitin sulle tämän sillä, että ehkä niin kuin naisetkin monet sanoo, että hei, en muuten sit tänään, että muuten kyllä, saa. Eli sä esitit vaikeasti tavoiteltavaa. Että sun pitää ottaa se, niin pitäisikö mun pullava ottaa sut väkisi? Ei älä, anna toinen. Pullava on muuten vittu hyvää. Toi on itse asiassa, okei, se on hyvää silloin, kun sitä ei saa syödä. Joo, tämän en mä tiedä, mä syön sitä muutenkin, mutta jos sitä syö liikaa, niin sit tulee vähän sellainen, että on liian arkina. Ja se on se kuitenkin, jos mennään viinereitä niin kun, tai tommosia pitkoja, kun se on kuitenkin 5,6 rasvaa. Joo, kevyimmässä 4. Pulla, niin kevyimmässä, joo. Niin tota, mennään oikein kunnon tommoseen pitkoon, niin onhan se ihan viitosti parempaa. On, kyllä. Mutta tota, et pullavan kompastuskivi on se, että se on vähän kuivahko. Joo, kun rasva tekee leivonnaista aina niin kuohkeampia, pehmeämpiä ja vähän semmosia niin kun, ilmavamman maukkaita, jotka kostuttaa suun. Joo, niin kyllä, kosteus on aina hyvästä. Kyllä. Tota, sä sanot, että ei puhuta tästä, mutta kuitenkin puhun, otan aiheeksi. Hässit tänä aamulla. Tuikkasit onkaloon. Kyllä. Tuikkasit. Myönsit mulle äsken. Uitin kampelaa. Uitit kampelaa, missä käyrää kävi kolossansa. Minä teen samoin. Ja kuten tota, mun vlogeja, ihmiset, jotka seuraan, tietää, että mulla on tässä nyt pieni tällainen kreatiininosto hetki menossa päällä. Ja tota... Mä koitan välttää tätä hengästymistä. Ja lempimisessä tällainen plus 100-kiloinen henkilö, niin se hengästyy todella nopeasti. Se on jotenkin niin kuin ruumiillista toimintaa, että hiki lentää tosi vikkelää ja tulee sellainen olo, että nyt täytyy vähän rauhoittua. Siis koska sydämeni on tota niin, mitä se nyt on, iso, arka, ihana asia. Mutta siis tota, koitan säästää sitä, etten hengästy hirveästi. Niin mun täytyy ihan sanoa tota emännälle, että anteeksi rakas kovasti, mutta nyt täytyy pitää ihan pieni tauko tässä välissä. Lemmiskelimme lomassa. Niin tota, se on ehkä hieman kiusallista oli itselle sanoa niin kuin näin, mutta hän ymmärsi sen kyllä hyvin. Ainakin näytti siltä. Mä hengästyn saatana suihiotoskin. Miten sä voit vittu hengästyä? Siis tuntuuko se niin hyvältä, että se salpaa hengityksen vai hakkaat sä tattiin tiedä, sen sun kurkkuun niin kovaa tahtia? Pulssi että... hakkaa kovasti, mutta sä sait kuulostamaan tuon sun alkuspiikin tähän panemiseen sillä, että se olisi jotenkin spesiaalia. Mun mielestä paneminen on aina spesiaalia. No ei se nyt niin spesiaalia, että kuulemma panit tänään aamu. On, se on joka kerta, se on sellaisen... ehtaan, puhtaan, rakkauden ilmentymä, toimentuma, kun mennään pukille. On se aika arkista kuitenkin. Se vähän, ei siis, mun täytyy sanoa, okei, onhan se nyt tietysti arkista, kun ollaan 7 vuotta oltu ja se näin, mutta nyt se, siis niin kuin mä sanoin, me tultiin sieltä lomalta, meillä on joku sellainen fucking boostivaihe menossa, että niin kuin jokainen akti tuntuu, kun se olisi ensimmäinen. Ei nyt ehkä ensimmäinen, mutta se on jotain todella ihanaa merkityksellistä, kun mä puuskutan menemään siinä, niin se on niinku taivasta takois. Jestas, kun mulla tulee sellainen mielikuvia tästä.
Mä en halua niitä päähän. What has been seen cannot be unseen. Älä viitsi. Tykkäät kuitenkin. No kyllä mä vähän tykkään. No, niin mä tykkään, että alun sulla on kaikki hyvin. Se on mulle pääasia. Sä kuulostat kovin, siis niin sydämelliseltä ihmiseltä. Mähän olen sydämellinen ihminen, mutta mä pidän mun sydämellisyyden hyvin lähipiirissä. Mä pidän okei, sanotaanko näin, että tyttöystävä on maailman tärkein asia. Joo. Mut sitä ennen tulen minä. Joo. Jos ei mulla ole hyvä olla, niin... Niin sitten jo ympäristö. Joo. Se menee vituisin. Eka oma itsen, sitten tyttöystävä, sitten lähimmät kaverit. Ja naapuri alkaa olla jo niin helvetin kaukainen ihminen mulle, että vaikka se kuolisi nyt, mulla olisi vittu minkään näköistä niin kuin tunner pyrskäystä. Minkälainen siitä suhde sulla on sun naapuri? Jutteletko no, hänelle? No täytyy sanoa, että tietääks, mulla on seinänaapurin, ei ole, siinä lukee Sutinen siinä ovessa, mutta mä oon nähnyt sen 13 vuoden aikana, kun mä oon asunut tuossa yhden kerran yhtiökokouksessa. Se ei asu siellä, se ei vuokraa sitä kämppää. Se on ollut tyhjillään koko tämän ajan se asunto. Siinä on... Eli se on varmaan joku aika rikas henkilö. Se on vanhempi ajan, kun mä näin sen vaimonsa kanssa. Ilmeisesti asuu jossakin. Mä en ymmärrä. Se vaan pitää sijoituskämppänä varmaan. En mä tiedä, myy joskus pois. Niin, tai sitten jos se vuokraa sitä, tiedät sä, yön tunteita jollekin, ketä sä et näe, ketä sinne menee sisään, että jos on huorakämppänä. No mä en ole kuullut sen ovenkaan käyvä niin kuin ikinä. Okay. Mä näin sen kerran yhtiökokouksessa, kun jotenkin ilmeni, että piti ilmoittaa, mistä asunnosta on. Sanoit sä silleen, että... Päivää, minä olen naapurisi. No mä oon miettinyt, että olisi kiva, että myis mulle sen kämpän. Vetäisi seinän veke siitä, olisi peilikuva. Niin, että tulisi enemmän neliöitäkin. Tulisi niin kuin peilikuva. Ei, huono. Se olisi aika niin veikeä, mutta se ei varmaan mahdollista niin kuin rakennusteknisesti mennä vetämään väliseen. En mä usko, että sä saat vetää seinää alas. Sä saat joku kantava seinä. Joo, ja se muuttaa sen asunto-osakeyhtiön osakemääriä tai jotenkin muuten. Se ei ole ihan saahan se seinä aina takaisin. Et sano mitään, kun ostat sen ja vedät seinän nurin siitä ja kannan joku pahviseinä siihen sen jälkeen. Se oli mielenkiintoista, kun 1918 toi talo rakennettu, niin kun seiniin maalattiin ja vedettiin tapetteja, niin sinäkin kerroksia sieltä tapeteista. Kun siellä tuli 70 lukkua, semmoista, eikö se retro, kyllä, kyllä. Hirveän näköistä tavaraa sieltä. Sitä lähti niin kuin, teikö se siivuja vedelle vaan niin, sitä pois. Mutta tavallaan tuohon vähän niin kuin Grand Canyonillekin on niin kuin sellaisia maakerroksia, tässä on tämä miljoona vuotta ennen Kristusta ja bla bla bla. Sä näit tavallaan niin kuin pienen palan isompaa elämää siinä. Joo, ja sitten todella veikeä oli pitää sitä asunto-osaketta, sitä osakekirjaa kädessä, kun se oli niin kuin vanha pergamentti, semmoinen niin kuin jostakin löytynyt pyramiidista. Joo, semmoinen ruskea, kulahtanut, vähän repeliäinen. Ja sitten siellä oli niiden nimiä, jotka omistanut se kämpän aikana. Joo. Siellä oli ensimmäinen, joka se joskus on sen ostanut osakkeen ja sitten se kulkee. Ja... 1918. Niin, silloin on ostanut sen tai saanut tai whatever, niin siinä oli, oliko siinä joku alta 10 nimeä sitten loppupeleissä. Okei, eli sulla on tällainen aika vähän asuttu asento. Joo, ei siinä hirveästi niin kuin niitä nimi ollut, että minä olen nyt sitten viimeisin ja seuraavan kerran kun mä näen sen, joko mä oon maksanut kämpän kokonaan tai sitten mä myyn sen. Aioitko sä myydä ja tehdä hirveät hillot sillä? No, se on arvo noussut hurjasti, kun kampin keskus tuli siinä välissä ja sitten yläkerta myytiin nyt 120 tonnia kalliimmalla, mitä mä maksoin tuosta. Okei, mutta jos sä myyt sen ja päätät muuttaa samalla alueella, niin eikö se mene vähän... Ei, mä oon päättänyt jo, että kun mä myyn ton, niin mä muutan pikkasen Helsinkiin kyllä, mutta en keskustaa. Eli en myy kalliilla, osta kalliilla. Mä myyn kalliilla ja ostan ehkä. Esimerkiksi Lauttasaarissa alkaa olla 4 hinnat siellä 5-6 tonnissa jo. Niin, nämä rahamiehet. Mun täytyy sanoa, että mä en olisi kattonut mitään tollaisia, koska mulla ei ole rahaa tollaisia. Eirarannan kämpät oli 13 tonnia 4, kun ne tuli. Mieti. En mieti. 24 ja 260 tonnia. Se on aika hyvä hintasta, jota täytyy myöntää. Sinua on parjattu rasistiksi. Tällainen pieni aasinsilta meidän, tästä seuraavaa. Sinua on parjattu rasistiksi. No mähän on rasisti, mutta mitä parjaamista samaa, että hei jätkä on jumalauta podari. No niin, mutta olihan siinä oikein silleen, niin kuin perusteltu silleen, että on aika hassun kuulosta, kun mikä niin... selvästi parjaa näitä rättipäitä ja negreitä ja kaiken maailman sellaisia. Vittu hei, pitäisikö, tästähän tuli aika parit rasistiset sanat tästä iteltäkin. Joo, ja mulla on vaan tähän kaksi sanaa. Mitä sitten? Mä odotin fuck you, mutta menee sen mitä oikein. Sitten? No nimenomaan. Meitä on moneen junaan meitä ihmisiä. Jaa, mitä vitun väliä? Millä autolla mä ajan? Minkä kokoinen mä oon, minkälaiset hiukset mulla on, onko mä rasisti vai enkä mä rasisti, mitä on sille ilmiselvästi silloin ainakin sille kirjoittelijalle. No sille oli joo, mutta eiköhän se olekaan nähnyt vain ainoastaan yhden osan siitä meidän podcastista. Mähän oon vältellyt aihetta, sä oot itse... Se on totta, minä olen tuonut näitä päivän joo, mä oon silti hyvin vastahakoisesti niistä keskustelut, eli tuonut aika paljon poiskin. No joo, mutta
En ole kans oikein ymmärrä, että tartutaan tavallaan. Tämähän on tällaista ihan jonni joutavaa läpinää. Tämä on ihan siis paskaa suoraan sanoa, jauhetaan tässä menemään. Ja kahden ihmisen mielipiteitä tässä heitellään edes takaisin ja se jotain sitten niinku tarttuu jonkun korvaan niin pahasti, että siitä alkaa näkee vaivaa. Ja sama kuin mä tässä nyt rupesin parjaamaan niinku oikeasti ehdoin tahdoin käyräkullisia ihmisiä. Vittu, sähän te olette paskoja, te ette osaa mitään. Mä kategoroin teidät sellaiseen niinku alimaan kastiin ja te olette epäonnistujia paskoja. Mä en ikinä halua nähdä ja kuulla tuollaisia käyräkullisia ihmisiä. Se, nyt sieltä tulee käyräkulliset ihmiset ja sanoo, että mä en voi kuunnella tätä podcastia, koska Allu on niin rasistinen meitä käyräkullisia ihmisiä kohtaan. Tuli muuten pointti tästä käyräkullisuudesta mieleen. Mä olisin niin halunnut, vitsi jälkeenpäin, mä olisin halunnut kysyä sun emännältä, kun sä oot kahreutu vaikka tuon vasemmalle, yeah. Kun sä hinkutat menemään siinä jonni joutavalla tahdilla ja hakkaat tattia sinne niin kuin kauan, niin alkaakohan sitä vasempaa seinämää, niin kuin, tiedätkö, niin kuin... Me vaihdetaan kyllä asentoa aika paljon. Okei. Okay. No mut kuitenkin se seinämä, mihin se hinkuttaa, niin tuleekohan sinne niinku enemmän No ei, mekaanista. Sähän hinkutat samaan seinämään koko ajan, mä hinkutan kumpaankin puolta. Mä hinkutan niinku... Siis takaseinää, niin. Niin. Mä hinkutan väliseiniin. Hei, onhan se nyt vittu niinku mun kullin ympärillä siinä, kun mä tikkaan menemään, niin... No onhan se mullakin, herra jumala, se vaan se... Niin, mutta sun prioriteetti on vasemmalle. Eihän se on, riippuu mistä takapäin, se on eri suuntaan. No aina, se on kuitenkin sinusta katsottuna vasemmalle. Ei, no joo, mutta jos tyttö kääntyy toisinpäin, niin se on oikealle. No joo, kyllä se on totta, mutta jotenkin voisi haluaa... Mä hinkutan väliseinää, sä hinkutat vaan takaseinää. Sitä lastulevyä, siellä on varmasti jo semmoiset kulmat, että... Sä... 7 vuoden aikana sattuu ja tapahtuu. Kyllä, kyllä. Niin. Ei käyräkullisuudessa mitään vikaa. Älä ota tätä väärin. No ei, minä otakaan. Luonnon oikku olet, mutta ei siinä mitään vikaa. Joo, niin joo, tässä nyt... Kun mä en asialle mitään voi, niin mä ajattelen kyllä ressaakaan asiasta. Ootko ikinä ressannut asiasta? Vittu, kun tää olis suoraa. En vaan, mä oon ollut ajatuksessa, että näitä on varmaan aikamoisia kaiken näköisiä. On. Että minä olen vaan yksi tässä. Mutta ajattelepa, kun mä en oo oikeasti ajatellut hirveä asia. Mä oon aina pitänyt luonnollisena asiana, että ihmisellä on suora muna. En mä ajatellut asiaa, että voi olla käyriäkin muuja. No, niin kuin mä näytin sen dildo-jutun, niin aika paljon on kuule on, johonkin suuntaan kartuja. Kyllä täytyy myöntää. Ja pitääkö mun tehdä gallupi tänne paikkotoistolle? Mun mielestä tämä ei ole mikään huono idea. No nähtäis vähän, että minkälainen... Mä niinku... teen sinne seksi puolelle sen gallupin ja käykää sitten katsomassa tuossa maanantaina viimeistään, niin menkää sinne seksi parisuhteet osiolle. Mä teen gallupi sinne. Kalusi... On suora. Ei kun kalusi muoto ja sitten mä pistän siihen vaihtoehdon tikkusuora tai kaartuva. Joo, se riittää. Joo, se on ihan sama, mihin se kaartuu. Ja itse saa päättää. Mutta se on epämuodostuma silloin, kun se kaartuu. No, olkoon epämuodostuma, mutta jokainen saa päättää, onko se kaartuva vai ei. Jos se vähän on, niin saa päättää, onko se tikkusuora. Joo, aivan kyllä. Mutta selkeästi niin kuin kaartuvat varmasti. Mä veikkaan, että se menee 50-50. Mä veikkaan, että suora vie voiton. Mä uskon, että se menee hyvin lähelle tasuria tai käyrä vie voiton. Niin, kun tässä nyt kun minä olen suora, minä vien sanottu suora vie voitoin ja hän on käyrä, niin käyrä vie. Mikä on semmoinen määrä, mikä otetaan? 100, 200, mikä lyödään sitten lukkoon? Mä sanoisin, että sellainen parisataa on hyvä. 100 on ehkä liian vähän, että parisataa on hyvä. 1000 on virallinen niin kuin gallupien raja, että voidaan vetää johtopäätös. Ei me 1000 saada. Ei mä usko, että niin paljon saadaan, mutta parisataa jos saadaan, niin se on jo kova. Ja siitä voidaan kyllä olla niin kuin tehdä johtopäätöksiä jo. Me tehtiin joskus Gallupi Valio, teki meillä joku kampanjan rahkasta, niin ne sai päivässä 3500 vastausta siihen. Oho. Ja sen perusteella teki sen Ermanin näköisen rahkaan saman kostumuksen. Ai teidän sivulla? Joo. Oho, tai siis sun sivulla. Ne osti meiltä silloin ja sitten pisti aikaa monta 10 000 euroa kampanjaa. Ootko ylpeä, että sulla on pakko toista? En mä ylpeä siitä, mutta ylpeä siitä. Sä on onnellinen, että sä oot saanut tuollaisessa asemassa, että sulla on pakko toista. No ei, mä sitä asemana katson, vaan mä oon onnellinen siitä, että mä sanon itseni tehtyä työn ja työllistetty itseni. Reippaasti tekemällä, niin reippaasti tekemällä vaan ja menemällä, niin mä oon siitä tyytyväinen ja onnellinen, että mä oon saanut itselleni, niin kun mun ei tarvi olla 84, vaan mä teen itse oma elämäni. Se on kyllä oikeasti aika rajoittava tekijä, toi 84. Toki mä oon 95, mutta se onkin ihan hurjasti eri. No ihan eri planeetalta kyllä. Joo. Viimeksi keskusteltiin vähän tuosta pillun märyydestä, kun oli luurit kiinni. Joku sanoi mulle Snapchatissa, kun mä pistin sinne semmoisen snapin, että me ei suunnitella tätä ikinä. Niin joku tyttö laittoi mulle viestin, että
Kyllä on suunniteltu ja allunut aasinsillat paljastaa. Mut ojaa, mä... siis mistäs? No tää olla ihan sarkas. Okay. Mutta mä voin sanoa, mä en lue tätä mistään, vaan mä käytän ihan pelkkää aivokapasiteettia. Joo, meillä ei. Eli se ei ole kovin suuri, sen takia se pomppii aiheesta aiheeseen. Menkää seuraamaan pakkis, mikä Snapchatissa, niin tässä on todiste. Nyt tulee tästä, juuri tästä. Tämä liittyy meidän podcastiin. Eli alulla ei ole minkään näköistä prosedyyriä, mistä se lukisi, mitä älä kaivasta kyrpää sieltä esiin. Niin tämä on ihan vedetään ihan hatusta. Tämä on ihan hatusta. No niin, sä välttit komeasti kysymyksen tosta. Ja no mikä se oli se kysymys? Se oli vähän sellainen kysymys, asetellaan se uudestaan, että kun tuossa laitettiin viimeksi luurit kiinni, niin tuli vähän puhetta pillun märyydestä. Joo. Ja nyt mä haluaisin sulta kysyä ihan näin niin kuin mies mieheltä, että voiko pillu olla liian märkä? Ja, voi, ja kuinka märkä se on silloin, kun se on liian märkä? Siis voi olla todellakin, joo. Okei. Okay. Ja mutta mä sanon, että se on äärimmäisen kiihottavaa se lätinen. Nyt me ollaan ihan samalla akselilla, koska mä olin tulossa just tähän, mutta sä vähän nyt pääsit pariaan. Mä pääsin jo, koska se on erittäin kiihottavaa se semmoinen, että se upotat. Kun sä otat vehkeen ulos sieltä ja painat takaisin sisään, niin... Kyllä. Ääni tehosta. Joo, mutta voihan se olla liian märkä ainakin naisen puolta, että se kitka vähenee koko aika siinä. Joo. Ja se voi myös miehelle olla semmoinen, että varsinkin silloin, kun jos nainen on lauennut, niin se voi olla se on niin helvetin märkä, että se valuu sitä tavaraa. Niin se kitka on kyllä pienempi, niin se voi olla vähän semmoista hinkuttamista sitten. Ootko päässyt läpsyttämään sellaista tosaa, että kun sä läpsytät menee sitä, niin sitä roiskuu joka suuntaan? Pitkin pakaroita. Mä en halua puhua noista. Okei. Okay, no, mutta... Minä olen kohtelias ja menneisyys on menneisyyttä. Se on niin totta, ei siinä mitään. Mutta me annetaan he kaikki kunnia heille ja terveisiä vaan, mutta... ei puhuta teidän pillujen märyydestä tämän enempää. ei palata niihin. Ei palata niihin. Niihin kauhuskenaarioihin. Joo, mutta että mä täytyy sanoa, että mulla ei ole tullut vielä sellaista vastaan ikinä, että se olisi niin kuin liian märkä. Mä oon itse samaa mieltä asiasta, että mitä enemmän se on märkä, niin se on niin kuin kiihottavaa. Ja jo, muutaman kerran jopa on käynyt niin, että niin kuin miksikä sitä voidaan sanoa? Pillumehuksi, ei se pillulima ole. Pillumehu, liukaste. Joo. Niin, ja kun... Mä oon muutaman kerran törmännyt silleen, että mä oon saanut emäntänyt niin kivaan kuntoon, että se jopa ihan vähän valuu jopa tuonne. Kyllä, kyllä. Niin se on jotain sellaista, niin kun, tiiäksä, silloin sä tunnet itsesi alfaksi, silloin sä oot tehnyt jotain ihan vitun oikein. Ja sä oot niin kuin, että jihaa! No onhan se parempi kuin näkkäri. Että on kyllä, täytyy myöntää. Naisillakin on hirveästi vaihtelevuutta siinä märyydessä, esimerkiksi ovulaatioiden aikaa ja tämmöisen. Niin joo, kyllä. Se voi olla niinku... Ovulaatiot on perseestä. Joo, ja sit voi olla niinku... Tykkäätkö hinkata menemään ovulaatioista? En sano emätintä, kun siitä ei sano keskustella, niin pilhua. Siis menkojen aikaa. No niin, ovulaatio ja... Häiritseekö se pahasti, viekö se kliimaksin? Mä pyrin olemaan kattomatta vaan silloin. Okei. Okay. Vaikka penetraation kattominen peilin kautta tai suoraan on kiihottavaa, mutta kyllä se veri sitten tuo siihen oman semmoisen, että mikä ei se mikä törn on kyllä ole. Että silloin kyllä sitä harrastetaan joo. Eli kyllä homma hoituu vaikka hoituu, vähän vertakin. Mutta tehdään niin se mieluummin, että ei sitten tuijottele sinne ihan semmoista, että Joo. Ei se huono ole, mutta on se parempi ilman verta. Mä oon kammoksunut, siis kuulostaa varmaan sun suuhun tai sun suuhun hassulta. Mä oon kammoksunut niin kuin menkkaverta, siis koko elämäni, kunnes mä tapasin tämän nykyisen emäntäni. Entisen emäntä mä en voinut koskea siis pitkällä tikullakaan, jos siinä oli niin kuin silloin menkät. Mä oon kuullut, että jotkut haluaa nuolla silloin. Joo, no mä en oo yksi heistä. Se on jo niin kuin vittu, hei. Mutta hei, riippuuhan siis, kun mies menee kiimaan, niin se on vähän niin kuin tuollainen mielentilahäiriö. Se riippuu, kuinka kiimassa sitä voisi ollakaan. Jos sä oot ihan mielettömässä kiimassa, niin kyllä sitä tekee ihan mielettömiä asioitakin. No varmaan joo, mutta on se aika niinku hooseelta kuulostaa. No on se aika hooseelta. Veri kuitenkin maistuu verelle. Mutta tarvitseeko sitä nyt vittu reikää sieltä lipsuttaa, kun se dirranta on se vähän ylempänä. Siinä on jumalauta joka paikassa kuitenkin. No mutta ottaa silleen niinku vasta pestyntoosan siihen ja sit rupee tirluttaa sieltä. No kyllä se vaan siellä maistuu. No mie en tiiä. No niin, koitapa niin. Täytyypi sanoa.
On muuten... No tuo oli vika ajatus tuli päähän, niin sen mä sensuroin ihan itse. No anna... taisi olla ensimmäinen. Anna tulla vaan. Eikö, tää oli sellainen, minkä mä sensuroin itse, koska tähän liittyy kolmas osapuoli ja mä pistin sen alulle, mutta nyt se ei lähtenyt rullaamaan. Mielen syviin syövereihin se jäi nyt lukoksi sinne ja patoutumaksi. Että... Se purkautui joku kerta ulos. Kyllä. Sivan kanssa. Niin, nimenomaan. Että anteeksi, mä möläytin tämän tälleen, mutta kun oli pakko saada se ulos tuolta syövereistä, niin kyllä, kyllä. Otetaan vähän kevyempiä aiheita. Nyt ei ruveta puhua rasismista eikä päivän polttavista puhutaan aiheista. Puhutaan tuosta poolotiimipaidasta. Se on edelleen aika hieno. Mun mielestä tämä on itse asiassa tällainen paita, minkä kun mä otin ihan sulle, koska tämä on vähän sellainen tiukka mun päällä, että sä näet mun lihaksikkaan egoni muodot. Mä voitin kovasti tuossa vähän ryhtiä pitää yllä, kun käveltiin tänne, mutta et sä kommentoinut mun epäkkäitä, etkä hartioita. Tiedätkö sä kuule, kun mä joka päivä näen sun alastoman vartalon Instagramissa? Ja hei, ja joka ikinen kerta mä tuplatäppään siihen sydämeen. Tupla, oi vitsi, mä oon otettu. Joka kerta, vaikka se poseraus olisikin päin vittua. No, mä tuen sun Instagramia, antamaan sun tykkäyksen. Mä oon tosi otettu ja kiitollinen tästä asiasta. Mä toivon, että sä näytät nämä kuvat myöskin sun emännälle siinä samalla, kun sä tuplaklikkaat. Mä en tiedä, seuraako hän sua. No, mutta tää oli joke. Tää oli tällainen, niin kuin, en mä nyt välttämättä halua. Saattapi seurata, koska terveisiäkin lähetti, niin voi olla, että se... Niin, muuten kiitos, terveiset tuli perille ja lähetänpä tästä takaisinpäin oikein mukavat, lämpimät syysterveiset. Täältä. Eiköhän jo Minttu varmaan tämän kuuntelee tuossa. Mä uskon kyllä. Kun että... ulos tulee, niin oli viimeksikin, oli Snapchatissa, oli meidän, kuunteli meidän podcastia ja ilmeet oli tämmöisiä. Ja tämä oli ilmeisesti taas vähän rajuhkoa se. Hei, kuinka paljon sä käyt... sellaisissa paikoissa, no et sä et käy ulkona juuri ollenkaan. En kyllä enää joo. Okei, oot sä huomannut, että millään tavalla naiset hieman katsoo sun perään? Mä oon huomannut todella... Millään tavalla? Mä oon huomannut todella oudon jutun. Okei, kerro. Eli pariskunnista ihan siis, kun on mies ja nainen kävelee vastaan, se nainen kattoo ihan häikäilemättä. Katsoo sinun silmiin. Ja käyrään sitten, ja varpaisen. Joo, katsoo ja se on outoa, että jotkut hymyilee. Ja jos minun naiseni tekisi sitä, niin mä kyllä sanon, että hei, mitä vittu tää on? Mitä helvettiä tää on? Joo, kyllä, mutta jos... Saahan sitä katsoa joo, mutta en mä nyt tiedä, tuommoinen flirttailu niin on vähän outoa. Onko se pelkkä hymyflirttiä jo? No kyllähän se on, mutta mä en nyt itse hirveämmin vastakaan sukupuolta kattele kadulla. Mä en... kontaktia sillä ei edes haisi katsella. Niin joo, että siis vaan huomaat kuitenkin, no jos joku sinua niin katsoo. Mä katson kyllä mieluummin eteenpäin. Tiedätkö, kun mä vaihdoin noihin farkkuihin. Eli nythän mä tuun salilta suoraan, mulla on vaan pelkät bokserit ja jääkö se loppusanomatta. Niin kun nyt mä siirryin farkkuihin, niin mä oon huomannut, tiedätkö, sen, että vastakkainen sukupuoli on hieman enemmän niin kuin tiirannut. Eikö farkut on vähän naisille semmoinen juttu kai sitten, että siinä näkyy kuitenkin niinku vähän muotoja jotakin ja persejä ja tämmöistä, niin mä en nyt oikein tiedä, että jos nainen katsoo, niin katsooko se huvittuneena vai halveksuen vai niin, mutta tästä pääsee kysymykseen, että niin. Kun se nainen varmasti huomaa sellaisen niin kuin enemmän huolitellun ihmisen kuin sellaisen karskin miehekkään hieltä haisevan alfa-uroksen. Alfa-uroksen määritelmä ei kyllä ole hieltä haisevaa. No alfahan on karski, kaiken pätevä, eihän ole. Orgasmeja jakava. Ei, alfa-uros on semmonen, joka voi olla minkä muotoinen, minkälainen tahansa, se on vaan yksinkertaisesti vastustamaton naisten silmissä. Ja mä oon olen vuosia tämmöisen kanssa ollut tekemisissä ja se on käsittämätöntä se naisten reaktio. Siis nyt sano uudestaan. Sä oot vuosia ollut semmoisen yksilön kanssa tekemisissä ja se on käsittämätöntä, miten naiset käyttäytyy alfan ympärillä. Okei, eli se sä on tunnet ihan, jonkun alfan. Joo, ja se on ihan siis, se on hämmentävää nähdä se naisten sulaminen ilman yhtään minkäännäköistä katalyyttiä. Oho! Tämä on mielenkiintoista. Ja mä oon kaksi todellista alfaa elämäni aikana tavannut, ja ne kummallakin on se sama. Naiset, ne vetää naisia puoleensa kuin vitun magneetti. Okei. Ja se on ihan käsittämätöntä, miten se toimii.
Kuvaile vähän tilannetta, joo, missä tämä Alfa on nähnyt naisen ja sä oot ollut siinä kärpäsenä katossa. Vaikka nyt kuntosalilla. Okei. Okay. Ja siinä on nyt tekemässä joku penkkiä, tyttö. Joo, siis tuntematon vai jos tunnettu? Jos minä menen kysymään, että sori, teet sä tässä vielä? Vastaus on aivan toisenlainen, jos tämä toinen menee kysymään, että teet sä tässä vielä? Se on ihan käsittämätön se ero. Siis onko siinä äänensävy vai se, että äänensävy, se hei, on, minä se kyllä voisin tehdä tätä sinun ei, kanssa. Ei, vaan se on ne kehon kieli, mitä kaikin puolin siitä tulee. Miten se ilmenee, että he oli erittäin ikään kuin otettuja, että heitä lähestyi tämä yksilö, Alfa, joka niin kuin on vetoa heihin ihan mielettömästi. Okei, mä en ole ikinä nähnyt tästä. Mä en tunne tästä yhtäkään Alfaa. Se on häijyä, se on todella niin kuin, että kyllä Alfat erittäin jotenkin olemuksellaan, se hapitus on semmoinen, että se on itsevarmaa ja semmoista niin kuin, joku siinä on. Mä en tiedä, onko siinä primitiivisiä tuoksuja, mitä ne erittää. Mä just koska se saamme tulla tähän feromoneihin. Kyllä niitä on, ne on ihan meidän, mutta ne on suppressoitunut aika paljon tässä vuosisatojen aikana, kun meillä on hajuvedet ja meillä on kaikki kulttuuri tuonut meille tämmöiset raamit tänne, mutta jos me vedettäisiin meidät viidakkoon, niin kyllä siinä alkaisi tulemaan sitä. Hikikin on oikeasti pikkasen niin kuin houkutellaan naarasta. Nykyään se on huono juttu. No nykyään se on huono, mutta pidetään ihan pieni tauko, koska Allun Alfa haluaa päästä kuselle. No minä jatkan monologiani tässä sitten. Puhun tylsistä asioista. Keskiviikkona on kello 11-12 Jari Leskinen studiolla kuvauksessa Uber-kunnassa. Jari kysyi multa eilen, että missä kunnossa haluat hänet sinne? Nyljettynä vai? Mä sanoin, joo, nyljettynä. Sen jälkeen tulee Anna Virma, joki kuvataan, venyttelyjuttu Fastille. Ja heti Annan perään kello 14.00 tulee Killeri Kujala studiolle. 3 tuntia putkeen tykitetään todella kovien kilpailijoiden kanssa settiä. Eli kiva. Ja torstaina toisen fitness-ammattilaisen kanssa olkapäätreeni, videoin sen pitkästä aikaa. Video on tulossa siis, vaikka uhoisin etten kuvaa, mutta en kuvaakaan, kun nyt tämä ja sitten olen taas X aikaa pimennossa videoiden osalta. Stillit on rock nykyään. Mä kuulin tonne vessaan asti, kun sä rupesit höpöttämään podarista. Tylsiä asioita. Podarit on mielenkiintoisia ihmisiä. Ne on poikkeuksellisia yksilöitä. Muutama sananen Jyväskylästä. No mitäs sieltä? En käynyt katsomassa. Et sä ollut siellä? En ollut. Mä luulin, että sä olit siellä. No, tietystikin minua erittäin mielenkiintoinen asia tämä Jukka voitto. Jukka voitti ihan varmaan ansaitustikin. Mä siis todellakin katsoin kyllä kuvia, että miten oli kuosi, mutta jotakin näin, niin ihan hyvässä kunnossa. Kuinka iso rooli tässä voitossa sä uskot hänen veljellään olleen ja hänen tietotaidollaan? Mun mielestä Jari valmensi. Eikö joo, niin olikin joo. No okei, lähdetään toista suunnasta. Eli kuinka iso prosentuaalinen osuus sä luulet, että tällä Jarilla oli niin kuin Onhan valmentajan merkitys niin kuin tukihenkilönä ja se tukiverkoston pää niin kuin semmoisena. Siinä on kaikki luonnollisesti Mika on veljenä varmasti ollut tukemassa henkisesti ja tällä ja varmaan myös osaltaan, mutta en usko, että on sekoillut siihen diettiin, koska se kaksi kokki samassa opassa ei ole ikinä hyvä juttu, että pitää kuunnella yhtä. Ja Jari ja yleensä valmentajien, mun mielestä valmentajia ei tarpeeksi hehkuteta tai anneta heille krediittiä. Niin siitä, mitä he tekevät. Joo, että kyllä vaikka nyt yksilö itse sen treenin tekee ja itse sen toteutuksen tekee, niin kuitenkin jos hän pysyy siinä, mitä sanotaan, niin kyllä aika iso osa on valmentajalla siinä paketin viemessä sinne lavalle saakka, varsinkin viimeistelyssä. Kuinka paljon yleisesti ottaen tuollainen Matti Meikälä, tai siis tällaisestakin raakileista kuin minä, hiomaton timantti, niin kuinka paljon maksaisi lähteä viemään tällainen tammikuusta syksyyn lavalle? Ja maksaisi? Mitä se maksaa yleensä? No jos mä sen olisin, niin mä ottaisin tyyliin joltakin Neil Hilliltä vaan ihan suoraan valmennukset. Ja puhutaan tyyliin 2000 eurosta. Okei, eli se ei ole mitään halpaa. Ei ole, no ei se mitään meikä kallistakaan ole. Ammattitaidosta maksat, niin se on sitten tietenkin tuommoinen ulkomaalaisen valmentaja, että se on etävalmennusta pitkälti kokonaan Skype-puheluita, jos sitäkään. Ja tälleen huonosti englantia osaavana ihmisenä, niin se
menisi vaikeaksi. No se menisi vaikeaksi, mutta onhan meillä Suomessakin osaavia valmentajia, niin ja erittäin hyviä, että meillä on Suomessa kehorakennusskenessä niin loistavia valmentajia ja sitten tosi vitun surkeita valmentajia. No mainitsi nyt muutama loistava, kun kerran. Jari on hyvä valmentaja, Utti on aivan helvetin hyvä valmentaja. Jos sulle nyt pitäisi joku valmentaja hommata, mä kyllä ehdottaisin sulle Peter Villeniusta. Peter Villeniusta? Joo, että kyllä siinä on tietotaito niin kuin kauttaaltaan kovalla tasolla. Okei. Ihan kaikki osa-alueet. Mä en edes tiennyt, että hän tekee valmennuksia. Ei tee valmennuksia, mutta varmasti jos kysyisin, tekisi sulle. Oho, nyt mä tulin itseni poikkeukselliseksi henkilöksi. Niin ja mä ottaisin todennäköisesti Peterilta tai Utilta valmennuksessa. Mä lähtisin kisatietin. Utin kanssa muutaman kerran, tai no useammankin kerran jutelleena. Täytyy sanoa, että sieltä tulee sellaisia sanoja, mitä mä en edes kaikkia ymmärrä. Utti on professori semmonen, mutta Utti on hyvin analyyttinen ja hirveän kuitenkin käytännönläheinen sillä lailla valmennuksessa. Kyllä mä niin kun Utin sanaa luottaisin kuin Kallioon ihan yhtä lailla. Että mun mielestä yksi parhaimpi valmentaja Suomessa. No, mutta sitten raskas sarja tuolta Jyväskylästä. Varmasti näit, että Arturi ei ollut ihan siinä kireydessä, kun olisi pitänyt olla. Niin, tai oli nesteinen. Niin, no, mutta anyway, ei ollut kundensa. Ja mutta missä neste elää rasvassa? Oliko se mä nopeasti vaan katoin tuolta pakkotostolta, että se ei ollut hirveästi panostanut tähän Jyväskylään, koska tämä oli vähän tällainen, että tällähän mennään vasta niin kuin saadaan lippu sinne itse asiassa oikein sen tapahtumaan. Luuleeko sä, että hän pääsee saamaan niin kuin sellaisen kireyden, sellaisen kondiksen sinne main eventtiin, että hän olisi kunnolla kilpailukykyinen voitosta? Ei näiden kireyden tasolle pääse millään, ei ole jo aikaa. Ei ole aikaa, mutta massa. Tämä on oma tosi loistava rakenne ja lihaspyöräys silloin, kun on nesteet päällä. Lihaspyöräys on kova. Sitten mä en sitä tiedä, että otetaan se nesteet peke sieltä. Niin Mutta että kun kundi on oikeasti, kun katsoin sitä raskasta linjaa siinä. No se oli jämää. Sieltä puutu kaikki hyvät. Aha, okei. Mutta siinä, kun se oli line-upissa, niin se tuntui, että se olisi ollut niinku ihan 80 miesten rinnalla siinä niin kuin 100 kilosta. No joo, mutta siellä on kuitenkin tulossa Kille, joka on kunnossa, Petri, joka on kunnossa, kyllä, Kille Arto, on joka on kunnossa, Antti, joka on kunnossa, Antti tulee vielä kovemmassa kunnossa. Siellä on ihan partateräviä jätkiä lavalla seisomassa, niin siinä näyttää semikireä lihavalta. Niin se voi olla kyllä. Se on niin kuin ehorakennus on, tanktoppi, podaus on eri asia. Tanktoppi, podaus. Joo. Se tulee vasta siinä vaiheessa. Peterikin oli aika perkeleen kireä, mutta kun se oli meidän EM meni, niin hupsista keikkaa. No sitten se näkee, että siellä on vielä niinku astetta kovempaa. Joo, kolempaa. Ne oli sitten niinku ihan yljettyjä ne jätkät, niin sitten yhtäkkiä ei näytäkään niin kireiltä. No mikä siinä tavallaan sitten, kun varmaan Peterikin sinne meni, niinku, tai SM-t ensin, ja se oli vittu, että nyt on kondis kohdallaan, ja sitten sen jälkeen mentiin EM, ja sitten siellä näkyi niitä yljettyjä kundeja, niin mikä, onhan Peterikin varmasti tehnyt kaiken niin hyvin kuin vaan osannut ja niillä pystynyt. Niillä on omat metodinsa siellä, sitä, ne on mysti sinne jätkien tavat, miten ne tekee sen. Monet menee semityhjänä sinne. Ei ylitankata, ei spillata läpi. Ai siis niin kuin lavalle mennään semityhjänä. Ja rakenteellisesti tosi huonoja. Ai ne, ketkä siellä oli? Joo, ne oli semmosia kasattuja jäjiä, mutta kun ne on ihan nyljettyä, niillä ei ole kuin ihosin enää. Ja niin ohut iho semmoinen, tiedätkö, ne ei mikään sealskin, vaan semmoinen helvetin ohut iho. Niin niillä on jotkut metodit siellä, millä ne menee. Mä en tiedä millä helvetin virityksellä. Sulla ei ole insight-tietoa. No asioita, mitä ei tässä nyt vitte sanoa. No joo, ymmärrän kyllä. Tämä on salaista toimintaa. No ihan perkeleellisen antoestrojallahan siellä mennään. No joo, varmastikin. Ja timastaan siitä kaikki estrogeenit kropasta pois. Sen jälkeen se nestekin ei paljon kerännyt, kun se on rasva eikä estrogeeni kropas, niin sä voit semi tyhjänä olla ihan änkyrä vitun rapea. Mutta jos sä meet lähimmäisen siihen vääränlaisen tankkaukseen ja sitten siellä on vähän rasvaa, niin sä oot semmonen saatana mursu siellä lavalla. Että mutta jos tosiaankin sit, jos saa itsensä niinku ihan vittu niin kireeksi, oli tiukka. Vastasin sun kutsuun. Kyllä, kyllä. Soitin menot täällä. Kohta nussitaan. Kaksi kojoottia kohtasivat toisensa yössä. Kaksi leijonaa haistelee toisiaan. Ei, no kato, ei ole harjaa enää, niin ei leijonaksi pysty enää niinku kutsumaan. No sä oot nääräs leijona. Melkein loukkauksena otan tuon. Alfanaaras. Näin. Ole alfanaaras. Onko tuossa jotain ideaa tuossa vakin tupruttamisessa? Se on kiva.
Eli se on se idea, että se on kivaa. Se on kivaa. All right. Plus siitä saa ihan pikkasen nikotiini. Eli siinä on jotain nikotiinia. No hyvin vähän. Mulla on 6 milligrammaa siinä nesteitä. Mä aloitin 24. Mä oon tiputtanut koko aikaa. Lantrattuu 6 millistä. Eli eipä siellä enää paljon nikotiinia. Eli sä oot melkein niinku kuivin. Free tästä sinun paheestasi. Free Willy. Ei nyt kuitenkaan. Ootko kattonut ton Braveheart? Totta kai, moneen kertaan. Mäkin oon moneen kertaan. Itse asiassa se on, siinä on jotain freedom! Sellaista... Tulihan se sieltä. Mä ajattelin just itse imitoida, mutta sä menit mun edelle. Siinä on jotain sen elokuvassa, mikä herättää tunteita isosti. No, Mel Gibsonihan on tunnettu näistä patriotti-elokuvista. Ja... Ei se ole niin hyvä kuitenkaan. Joo, Braveheart. Mutta se hakee tämmöistä hyvin tämmöistä niin kuin massiivista kosto ja oikeus niin kuin tämmöistä elokuvaformaattia aina. Että paitsi Passion of the Christ oli kyllä aivan loistava veto. Siinä on hieno elokuva. Aramea puhutaan läpi leffa. Ja mä en ole nähdä. On kyllä visuaalisesti komea elokuva. Ja kävin elokuvissa katsoa, niin uskovaisia lähti, kun lappaa puolessa välissä pois sieltä. No joo. Ne lampaat ei kestänyt sitä kidutuskohtauksia. Mutta hieno elokuva. Jos et ole nähnyt sinä siellä kuuntelija, sinä meidän radio-ohjelman kuuntelija, jos et kuuntele liveä, mene katsomaan Passion of the Christ, lataa jostakin. Passion of Christ! Mistä tahansa lataat, hieno elokuva, hieno, kaikin puolin. Mutta ei kannata torrentti ottaa, kun siinä pitäisi olla tekstit. Torsku ei tueta. Hei, se meidän yölinja, se oli loistava keksintö. Mä oletin, että se olisi vähän niin kuin mainostanut sitä asiaa, mutta ei. Sä teidän mitään elettäkään koko asian niin kuin liikkeelle laittamiseksi. Älä nyt, mä rupean, kuule, merta edemmäs kalaa vielä. Kö? Odotellaan, että saadaan se... tekniikka kuntoon. Sitten meillä on valmiina tämä homma, ettei tule mitään vasuudella vettyä paskoa. No minkälaisen piuhan? Oliko se yksi piuha, mikä se piti hankkia? Joo, eli Lightningista XLR-piuha pitäisi löytyä. Ja mä toivoisin, että se löytyisi. Okei, mä kysynkin tässä teiltä kuuntelijoilta, en katsojilta. Joku oli toivonut tähän videoon lisättäväksi, että ne voisivat katsoa meidän pärstään samalla. Eiköhän me pidetä tämä tämmöisenä. Kuinka moni teistä nyt saa kommentoida tuonne pakkotoiston podcastin sinne osiolle. Kuinka moni teistä haluaisi sen todellakin, että käsi pystyy, ketä soittaisi siihen yölinjalle? Et jos tosiaankin sinne ei tule puheluita, ja se on, niin kuin mä sanoin Maikille tuossa salillakin, että se on se, kun radiossakin kuuluu se yönä, että tyrk, me odotellaan siirip, täällä, että joku soittaa, ja kukaan ei soita meillä, ja sit se on noloa. No eihän se haittaa, ei se mitään noloa. No on se mun mielestä noloa, me yritetään tehdä jotain tällaista hienoa asiaa ei, tässä. Ei se ja... noloa laisinkaan, se on meidän ongelma, se ei kukaan soita, me pidetään normaali podcast, ja kato, puhelin soi. Niin joo, jos otat sen tuolla, mä ajattelin, että me tehdään sille hommaa osioita, sitten me vaan istuskellaan tässä ja odotetaan, kun puhelin soi. Ei, kun me aletaan jauhamaan ja sitten keskeytetään keskustelua ja vastaan puhelimeen. Niin, no silloinhan se ei ole nolo eikä häiritsevä. Ei nolo, vaan se on optio vaan, että jos haluatte soittaa, soittakaa kesken lähetyksen meille, niin me puhutaan sitten, jos tulee pilareita. Paskaa teidän päällenne, kyllä. Niin, totta vitus, mitä hän se, että mä hommaan sen piuhan, kyllä se, mutta mä odottelin sen iPhone 4, mikä tulee nyt ensi viikon tiistaina mulle, niin siinä on kuitenkin taas toi. Onko sä tilannut uuden puhelimen? Joo, siinä muuttuu vähän toi audio-ulostulokin jonkun verran, kun se menee tuonne. Onko toi iPhone parempi kuin Samsung? No, mikä näistä nyt parempi on? Mitä haluaa? No en mä tiedä, mulla on toi S6 etke. Ja se oli niinku lippulaiva silloin, kun se tuli. Mutta mun täytyy sanoa, että kun sähän olit niinku live-tilassa tuolla vittu Intokiinossa, missä olitkaan, niin sä vaihdoit sitä kameraa niin kuin mennen tulle edestä taakse. Mutta mä en pysty tekemään tossa sitä samaa. No, se olisi ainakin sellainen, minkä mä olisin halunnut, tai huomasin, että se on kätevä. Oli se kätsy, kun sä voit näyttää, että missä mennään. Niin, indeed. Niin, väriä omaa naamaa ja tommoista. Niin. Se, ja oli muuten se pocket wifi sitten, mikä siellä Japanissa meillä oli. Eli semmoinen pikkuinen tupakkiasken kokoinen juttu, mikä oli niin kuin VLAN-meillä. Joo, kyllä. Ja se yhdisti sinne johonkin satelliittiin ja oli meille kummakin puhelimet kiinni ja tupla striimattiin samaan aikaan. Eli kaksi striimiä. Ja siltikin vaan. Joo, ei pätkin yhtään. Ai, eli mä voin mainostaa kaikille, jotka menee tuonne Japaniin. Älä unohtakaa kaikki prepaidin liittymät. Paljon maksu? 60 viikko. Ei ollut paha kyllä. Ei todellakaan, joo. Niin eli netistä tilaa sen sieltä, mistä se oli pocket wifi ja sitten se tulee suoraan lentokentälle postiin. Meet hakee sieltä vaan nimellä henkkarilla, saat sen boksin, auki se, ladattu, siellä on takana salasana, painat nappia ja online, puhelin, se näkyy siinä. Oliko se niin, että sä et katso pornoa? En katso pornoa. Okei, mutta oot sä joskus kattonut pornoa. Miten se pocket wifi ja porno? No mun mielestä pocket, se kiihotti sanaan porno. Pocket porn. Pocket porn. Joo. Taskuporno. En katso pornoa. Joo, mä tiedän, että sä et katso pornoa, mutta oot sä joskus kattonut pornoa? Olen katsonut joskus pornoa.
hetki sitten mä kuulin radiosta tällaisen porno-addiktin ihmisen haastattelun. Hui. Se oli kyllä oikeasti aika kauhea, koska siis sille ei ottanut kunnolla eteen sen takia, koska hän oli normaalissa parisuhteessa, hän ei ollut tarpeeksi kiihottunut siitä tilanteesta, koska nehän on paljon brutaalimpia kuvia ja videoita silloin, kun katsotaan pornoa. Niin se ei, sille ei ottanut eteen niin kuin normaali sessiossa. Okei. Okay. Niin, no. Joo. No. Voin kuvitella, jos porno on sulle pääosa seksuaalista elämää, että oma muija ei ehkä enää niin paljon lämmitäkään. Ei sille ei ollut oma muija, se oli vaan niinku satunnaissuhteessa, tiedätkö sitten. No se on outoa, ettei niinku... Joo, se on outoa, koska tota... Siellähän saat valita myös satunnaissuhteista, jos sä oot tarpeeksi niinku puolison vetävä tyyppi, niin aika lailla kivittää rumempia ottaa se, että juuri ne, mitkä miellyttää sua, niin ehkä luulisi semmoinen miellyttää sitten myös sänkykumppanin. Onko sulla mitään tällaisia niinku yleisesti ottaen niinku fetissejä? Fetissejä? Fetissejä. Niin kuin minkälaisia? No yleisesti ottaen, että siis... Jollakin on, tuli mieleen, kun se oli idässä ollut, että jos sulla on tällainen, sä oot ollut se muutama kerros idässä, että jos sulla on vähän tuollainen itämainen fetissi, että sä tykkäät noista itämaisista pienistä naisista pyöritellä niitä kullisi ympärillä sun muuta tällaista pientä. Ei mulla mitään semmoista. Ei ole. Ei, mä saan toteuttaa itseäni tämän nykyisen rakkaan tyttöystäväni kanssa aika hyvällä skaalalla, niin ei mulla ikinä ole semmoista mitään, niin kuin tota... Ei niin kuin rotu semmoista. Niin kuin. Okei, eli sulla ei ole mitään sellaista, että täytyy olla niin kuin, ei, niin kuin ei, mulla, en mä koe. No ei, mun mielestä, niin kuin, kun Japanissa katsoi, niin kyllä niin kuin suomalaiset naiset on ihan äärettömän kauniita. Aha, okei. Joo, että siellä niin kuin, on kaikki suurin piirtein aika rumia. Koreassa on kaikki kauniita naisia. Ei näkynyt siis niin kuin katukuvassa hyvännäköisiä. Ei, hyvin vitun vähän. Piti mennä sinne muotialueelle, että siellä oli yhtään, niin kuin, ja kellään ei ole yhtäkään persettä ollenkaan. Uskallatko sanoa siinä kävellessäsi siellä idän maalla, ja tulee joku hyvännäköinen nainen, niin uskallatko siinä sanoa mielipiteestä, olipas hyvännäköinen miso. Siinä samalla, kun oma misu on kainalassa. Sanoin mä nyt, kun mä näin treenatun mimmin, joka tuli varmaan siitä kuntoon, että kato, tuolla on perse. Ja hän sanoi? Hymähti jotakin, että niinpä onkin. Kun siellä ei niinku paljon niinku treenaaminen. Mielessään ajatteli. Ajatteli mitä? No mä ajattelin just, että jos kuitenkin mielessään ajatteli siinä, että voi vittu tuolla. No mä nyt ehkä, sanonut, että naiset on mulle objekteja, niinku vieraat naiset täysin, että mä voin sanoa, kato kun vittut komea GTR. Niin joo, totta joo. Eli vaan niinku... joo, vaikka mä on, niin mä en välttämättä halua ajaa sitä GTRää kuitenkaan. Se oli aika huono esimerkki kyllä. Niin, sä vertasit autoja naisiin. No kyllä, vieraat naiset ja autot sama asia. Okei. Okay. Ihan vain objekteja, minkäännäköistä tunnesirrettä ei ole niihin eikä minkäännäköistä, niin kyllä niinku ajan mieluummin omalla autolla, kun lainaan kaverilta ajan sillä. Joo. Hei mun, kuten tiedät, mulla on tää aikataulu tässä, me ei tehdä tästä podcastista hirveän pitkään, niin me ollaan keskusteltu siitä, että meille tulisi tänne oikeasti seksityöntekijä. Tää olisi tosi hyvä juttu. Eikö siis mä just ajattelin, että jos me ruvettaisiin laittaa tikkua ristiin tämän asian eteen. Me voitaisiin tilata tuot netistä. Niin kun se on ihan oikeasti, joo. Siis se on mahdollista tilata netistä on, ja selittää sille asiaa, että hei, sua ei tulla paneet tässä asiassa, sä oot ihan anonyymi. Ja me vaan jutellaan sun kanssa. Niin, ja mä en... Jos hänelle maksetaan siitä normaali taksa, 2 tuntia, ja siinä ei ole aktia, niin se on luulisi ollut halvempikin vielä, että ei 2 tuntia nusteta perseeseen ja suuhun. Joo, se voi olla kyllä totta, mutta mä luulen kuitenkin, että jos me saataisiin tänne sellainen oikeasti vetävän näköinen seksityöntekijä. Niin, se tarvitsee vetävän näköinen, kun no, poikit tekee. No, onhan kiva jutella ja olla siinä sitten niin kuin vähän vetävämmän näköisen kanssa kuin sellainen 100-kiloinen tantta. Ääni pitää olla hyvä. No, se meillä on kyllä, mutta täytyy sanoa, että mä henkilökohtaisesti olen avautumaampi kyselemään asioista sieltä vetävän näköiseltä mymmiltä no, asioista, kun herra Jumala, ei tantta perseeltä. Ei me nyt silmäiloa tälle hommaa, vaan sanon, tänne, hommataan tänne siis meille. No ei ne varmaan mitään nyt hirveitä perunoitakaan ole. Mistä sä tiedät? No kyllä mä luulen, että nyt aika niin kuin kauniita tyttöjä siellä on, niin ettei tässä ruveta, että sä rupeat sitten, kun... Mä oon tilannut tänne joku, että ei me tuommoista. Ei me tuommoista oteta, mene takaisin maan siitä. Ei ole punette. Ei vittu, nimenomaan. Ei kelpaa. Next. Niin mä oon käsittänyt, että sieltä saa määrätä hiusten väriä tämmöisen.
Okei. Okay. Niin. Mutta siis meinaat sä jotain piipsihteeriopistoa tai jotain tällaista? Joo, no, ikään sieltä, niin. Niin tota, tilattais semmonen ja selitettäis asiaa, että mä en tiedä soitetaanko sinne vai miten vittu se toimii. Mut oikeesti tää ei ois mitenkään huono idea, koska mä luulen, että tällaista ei ikinä tehty ainakaan ihan lähiaikoina. No ei olekaan, mut sit taas, että se seksin myyminenhän on laitonta Suomessa. Joo, mut ei tässä ei ole mitään aktia. Tai ei, kukaan niin, ei työnny kehenkään. Ei, mutta tota, nyt kun me tämmönen, niin voiks nää kytät ruveta kiukuttelemaan meille, että hei, kertokaa kuka se oli. Että tota, jos hän myöntää myymänsä seksiä, mutta niin me ollaan ollut avulla. Tartteeko meidän niinku kysyä aiheesta, että onko hän myynyt seksiä? Mehän voidaan puhua, kysellä häneltä vain hänen kokemuksistansa. Niin, tai hän on ex-ammattilainen. Niin esimerkiksi. Mutta tämä on erittäin mielenkiintoinen pointti, koska tota, mulla olisi hänelle monta kysymystä. No olisi mullakin. Tämä varsinkin, tämä monta kuin käyrä on. Esimerkiksi. Mutta että sitten mä haluaisin ehdottomasti kyllä kysyä, että mikä on käyrin. Niin, että ei kun tämä olisi niin kuin perkeleenkin mielenkiintoista kuulla, että mitkä on hulluimpia tilanteita, mihin on joutunut siinä hommassa. Niin kuin siinä homman aikana. Tai niin kuin just niin kuin... Ja kun se on anonyymi, täysin anonyymi, koskaan ei tulla edes me kysymään nimeä. Aivan. Ja pelkät kauniit kasvot. Niin, vaikka saatana kirjoitetaan lakimiehen tekemä prosedyyri, että vittu, meillä on uhkasakko, että me ei tule paljastamaan ikinä, niin tota, hän voi kertoa ihan mitä tahansa. Että joo, yksi oli tämmöinen ja tämmöinen. Se puhuu anonyymisti heistä, aivan, niin että se ei vittu väliä. Aivan. Mutta toisaalta sitten, jos nyt sattuisi niin kiusallinen tilanne, että jos hän kertoo jonkun perveellisen pervon dramaattisen kohtaamisen jonkun pervon kanssa ja tota, se sattuukin kuuntelemaan meitä. Ja se tunnistaa itse itsensä siitä ja hän tuntee nyt, että vittu, hänet on, hänen nimensä tai hänen olemuksensa on nytten pilkattu ja ottaa meihin yhteyttä. Ja no se olisi aika pitkään haettu, mutta skenaario. Epätodennäköistä, mutta kyllä, mutta skenaario. Onhan kuitenkin se kaikki mahdollista tietenkin, että tota, mahdollista sitäkin, että tätä kuuntelee nytten tota, supo ja kumppanit. Jotenkin tuntuu kauan pitemmältä haettuna tuo. Tota, no mutta periaatteessa mietit, jos ne on valmiita sitä, että heitä nussii kaksi äijää suuhun ja kaksi perseeseen saman aikaan rahaa vastaan, niin mä en usko, että ihan hirveä homma olisi tulla vaan höpöttämään. Mä luulen kans, että ei. Mutta toisaalta taas sitten se on aika tuollaista niinku kasvotonta hommaa, kun vaan vittu annat kahden ihmisen jyystää sua persereikään, kun se, että sä ruvet tavallaan puhumaan ihmisen kanssa ja ehkä enemmän niinku henkilökohtaisempaa. Niin no, se jää nähtäväksi sitten, että onnistutaanko me siinä. Että joo, toi olisi oikeasti niinku todella mielenkiintoista ja silmiä avartavaa. Niin, ehkä se on pakko tuolta hoitaa tuota kautta, koska ei vitti lähteä tuonne kallioon kyttäilee, että anteeksi, mutta lähdetkö mukaan? Sori, mulla on satasen seteli. Lähdetkö mukaan? Ei tästä tämän enempää. Ja tota, tässä on vielä mielenkiintoinen sikäli, että ne ei voi luulla, että me ollaan kytti. Jos me sanotaan, että me tilataan vaan sut puhumaan. Hän niin ei tee silloin mitään väärää. No, mutta toi on kyllä ihan oikeasti sellainen, mikä minäkin haluaisin toteuttaa. Ja mä en tiedä, että saako kytät tehdä valeostoja seksin osalta. Minä en tiedä kytistä muutenkaan hirveästi, mutta kysäisenpä tähän kohtaan, että pelkäät sä poliisia? En. Eikö mun tästä puhuttu jo? Ei, mä en tiedä, mutta kysypä uudelleen. Et pelkää poliisia. En pelkäätkö putkaa? En, mä oon ollut putkassa. No, pelkäätkö vankilaa? En pelkää. Sinne en tule joutumaan ikinä niin väliin. Eli niin, mutta onhan se nyt jonkunlainen pelko sulla, sä tiedät, että se on paha paikka, minä en sinne joudu ikinä. No, se on niin kaukainen ajatus, että mä olisin vankilassa, että en mä niinku saa käsitellä koko konseptia. Ah, okei. Okay. Niin. No, mutta jos sä oot ollut putkassa, niin kyllä sä oot jotain pahaa tehnyt. No en välttämättä. No joo, okei. Nyt tuli taas joku, että sinut on vastoin tahtoasi viety putkaan. Ja no mä olin Tammerfestillä aikanaan. Kauan sitten Tampereella kaverita, joka soitiin dokaamassa. Ja kaveri tiputti tuopin, minkä se olisi terasit napannut. Tiputti sen maahan siihen vahingossa käsistään. Ja minä en huomannut mitään muuta kuin, että kaksi kyttää kävi mun hihaan kiinni ja pisti mut maijaan. Ja mä sanoin, että en minä tehnyt mitään. Kaveri huusi, että minä tiputin sen tuopin, että älkää sitä viekö. Ne ei kuunnella, vei mut sitten pääsi tonne oho ratinaan ja tota, pisti sinne koppiin ja tota, ainoa, tota, mikä mua nauratti, sitten siinä, kun siinä oli semmoinen niin 5 senttiä x 5 senttiä ikkuna siinä ovessa, mistä joo ne tiirailee sinne, kyllä, kaikki on fine. Niin joku oli raapustanut sinne sisäpuolelle siihen kynällä, että
hätätapauksessa riko ikkuna ja ryömi ulos. Mutta aika hyvin ajateltu kyllä. Mulle jäi sen väärimmäisenä mieleen siitä. Joo, kyllä, kyllä. Siellä on kaiken näköisiä, mäkin olen muutaman yön putkassa ikävä kyllä viettänyt, niin siellä on kaiken näköisiä kirjoituksia ja terveisiä näiltä kanssa putkailijoilta. Yksi kanssa jäi mieleen, siellä luki isolla, miksi täällä ei ole kelloa. Ja mä ihmettelin sitä, kun mä sinne menin, mutta sitten kun mä olin ollut siellä X-aikaa, kun oli juhannus, niin kun ei vittu, kun siellä oli joku vitu kalteri-ikkuna, kun ei tiedäksä, kun on pimeätä. Joo. Mulla on ollut hajoakaan mitä ajankulosta. Kyllä. Joo. Ja musta tuntuu, että mä oon ollut siellä viikon. Ja sit sä oot ollut vittu 4 tuntia siellä. 10 tuntia aamulla pääsin helvettiin sieltä ja kyllä vitutti. Ei oo kiva meistä, täytyy myöntää. Jostakin häiriön aiheuttamista sitten annettiin lappu siitä mulle. Luuletko, että tällaisia tulevia pienokaisia pahantekijöitä voisi estää sillä tavalla, että niitä vietäisi istuttaa tuonne putkaan vähän aikaa, näytettäisi mitä se on, että älä tee pahoja sen. Musta tuntuu, että ne vaan sisuutuu siitä. ei se nyt niin iso rangaistus ole siellä olla nukuskella sen aikaa. No sehän on niin kuin aikuisen arestia. No joo, mutta en mä nyt tiedä. No mutta siis ihan sama vankila on, siis ihmiseltä riistetään vapaus. Se on se ehkä se niin kuin perimmäinen hienoin asia, mitä ihmisellä on, ja se ainoa oma juttu, niin se riistetään, ja se on vähän niin kuin pistetään aikuinen arestiin. No kyllä pienillä paikkakunnilla on kyllä helvetin hyvä sellainen niin kuin opettavainen toiminto, mitä voi tehdä noille, kun baariovella olin tuolla Kangasalla, niin siellä oli tyyliin 2 baaria. Joo. Okei, yksi kaveri sitten rupesi hankalaksi meidän baarissa, ja minähän pistin sen pihalle sieltä. Sanoin, että jos et ole tulemista niin kuin 2 viikkoa, ja okei, kaverit menee samaan baariin, ne istuu samassa vitun pöydässä ja puhuu samat paskajutut, tilaa samat juomat, laulaa samat biisit karaoke. Tää kaveri on siellä kylmistelee värille pihalla ja kuulee, että vois mä tulla, saaks mä tulla? Mä sanoin, sori, sä et päässä, sä vähän sekoilit, että 2 viikkoa nyt poistaa, että ne ei tule enää hämminkin enää. Melkein polvillaan siinä tarjoaa rahaa, voit päästä sisään hänet nyt. Oi. Niin kato, se on kova rangaistus. Kuule, kyllä kun oppi kerrasta kuulet, hei, kaveri, muistat sä? Nimenomaan niin, että se on 2 viikkoa taas sitten niin, tai pitempi aikaa. Ja kun se on koko vitun elämä, se on koko elämä se vitun baari. No, juurikin no, elämä on niin säädittävää. Joo. Kaikki sosiaaliset suhteet on siellä. Humalatilassa. Mutta se on suomalaista. Se on niin suomalaista. Just sanoa, että se on niin kuin hyvinkin tällaista normaalia. Hyväksyttävää, normaalia ja toivottavaa ja suotavaa. Kaikin puolin, ja jos siitä poikkeat, oot outo lintu ja niin, jos et käytä alkoholia yksin siellä niin kuin joka viikonloppu ja istuskele siellä iltojasi, niin olet hieman erilainen heidän kyllä, mielestä. Kyllä, jos olet porukassa, joka dokkaa ja ne kysyy, että mistä juo, niin pitäisi olla outona. Milloin sä oot ollut viimeis kännissä? En muista. Et muista? En. Kroatiassa otin puoli pulloa viiniä aikanaan joskus. Pari tykkät kolme sä viinistä? Ai nyt sä oot yli 40. En ole tykännyt viinistä. Tällaiset vanhat hebot, jotka vetelee viinejä. En ollut juonut viiniä. Tällaiset nuoret raikkaat. Ei, hei, turpakin nyt. En ollut juonut viiniä ennen sitä varmaan lasia. Mutta kun se oli semmoinen niin kuin paikallinen perhe, joka teki itse viininsä, valkoviinin, se, niin kuin niistä rypäleistä siellä. Se maksoi 9 euroa pullo. Ja sitten siellä lukioissakin hotellijutussa, että tämän perheen kasvattamaa viiniä kannattaa koittaa. Niin silloin tyttöystäväni halusi ostaa pullon, niin mä ajattelin, perkele, kyllä mä en voi nyt tätä juua, kun tätä kerran on. Niin puoli pulloa join ja ei se itse asiassa paha ollut, sen jälkeen viiniä en ole juonut enää. Tästä pääsemmekin ihan pienellä aasinsillalla. Jos sä tekisit itsellesi tuonne seksideittipuolelle, profiilin. Vittu mikä, saatanen aasinsilta. Jos sä tekisit sinne seksideittipuolelle itsestäsi profiilin ja siinä pitäisi muutamilla sanoilla luonnehtia itseäsi, ulkonäöstä, olemukseesi ja ynnä muuta, niin mitä sanoja sä käyttäisit? Mikä palvelu se olisi? Tällainen, missä haetaan nimenomaisesti seksiseuraa. Ei niin kuin elämänkumppania. Ei kai siihen kannata niin kuin sitten mainostaisitko käyrää? En, miksi? No en minä tiedä, seksikumppania haetaan. Ja no en mä nyt usko, että naisia se kuulin muotoon paljon. No mutta siis kehuisitko elintä? No en todellakaan. Okei. No ei herran jumala. Ihan omin sanoin, olen tässä. Ei minä, mitään luonnekuvasta kannattaisi tehdä, jos kyse on vaan seksistä. Eli? Ei, mä laittaisin vaan, että simppelisti vaan, että en ole hakemassa
seurustelusuhdetta, että hauskaa voi pitää aina, that's it. Ei mitään muuta. No vittu, kun sä tarvitset pistää kuvaa siihen, that's it. Ah, okei. Okay. Niin. En mä tiedä, mä ajattelin, että tuollaisissa paikoissa voisi olla enemmänkin sisältöä. Että... No eikä se rupea sinne mitään analyysiä itsestäsi tekemään. Mulla tuli ensimmäisenä mieleen, että mä alkaisin kertoa, että mä olen rento, hyvin huumorintajuinen ihminen. Minun kanssa on mukava viettää iltaa, voin paneskella sinua kultamon valossa hiekkarannalla. Kiinnostaa, onko ketään, onko se rento ja mukava, vaan nussita? No en minä tiedä. Se on, jos on sellainen niinku... tiukka pipo, väännät vittu naama irvessä menemään, niin kyllä sä annat huonon kuvan sit siitä. No en mä nyt tiedä, että mikä to... Vaikea ajatella, kun en mä ikinä laittaisi profiili tuommoinen. Se kyllä totta, en mäkään varmaan laittaisi. Irvisteletkö sä, kun sä laukeet? No todellakin. Sä irvistelet? Väännät naamaa ja... Mä oon muutenkin ruma jätkä, mutta mä näytän varmaan entistä rumemmalta silloin, kun mä laukeen. Et sä maailman komenkaan äijä oo, mutta et sä mikään rumakaan oo. Mutta en mä usko, että mä näytän hirveän hyvältä silloin. No silloin, kun sä... No en todellakaan, joo. Okei. Okay. Varmaan samalta kuin ne uimohyppäät, kun istutaan niitä kuvia. Toi oli paha. Niillä on aina aika hyvännäköisiä hirvistyksiä. Veikka, että se on lähimpänä sitä totuutta. Luuletko, että sun emäntä niinku tietää sen hetken tulleen, tiedätkö, että nyt kun sä pusket menemään siinä ja sit sulla alkaa vähän toinen, niinku, toinen puoli suusta vähän nousee ylöspäin ja hirvistys on alkamassa, nyt se tietää, että no niin, kohta sieltä tulee. No, kyllä se huomaa kaikesta kehon kielestä ja siitä, että mä todennäköisesti sanon siitä sitten, että... Ich kommen nu! En mä saksaa puhu. Jaahan, siis komme gleich. Okei, eli sä sanot sen ihan verbaalisesti, että kyllä mä kohta mällin asahtaa. Yleensä kiroilen. Aja, okei. Mä en muuten kiroile. Vaikka mä puhunkin niin kuin... Mulla on kysytty monta kertaa, että sattuuko sua. Ai niin, kun sä tulet. Joo, se on aika brutaali toimitus. Oletko nähnyt mikään ilmeen, kun hän sanoi tämän, että se on brutaali. Se oli niin ylpeyttä täynnä tuo mies hetken. Se olisi pitänyt sanoa nauhalle kyllä. Ylpeyttä täynnä. Kyllä se oli niin kuin vittu siinosta jotain, kun tämä mies tulee. No on se nyt parempi kuin semmoinen satana munipuhautelu, että sä oot hiljaa. On. Mehän puhuttiinkin tästä, joo, että on tällaisia hiljaisiakin miehiä. Eihän se, kun tullaan, niin sitten tullaan kuin satana korilla. Otitte keskustelua teidän entisistä suhteista? Oletko kysellyt häneltä? Vältellään aika paljon semmoista. Mitä vitun pointtia niiden puhumisesta on edes? Exactly. Mutta mä oon tehnyt sen virheen, että mä oon lähtenyt kyselemään. Ja mä älä sain ei, kuulla joo, asioita, tulee mitä mä haluan. Joo, se on joo. Ei. Kaikkiin parisuhteisiin älkää venkä ronkkiin vanhoja paskakasoja. Joo. Ne haisee paskalla joka tapauksessa. Kyllä, nimenomaan. Ja miehelle vittu vielä pahempi kuulla sitä. Vittu, me ollaan niin saman linjalta. Tiedätkö, ikinä ei uskoisi, että me ollaan niinku, tiedätkö, joistain kohti. Joo, sitten siellä voi olla yltiörehden tyttössä. Mutta joo, se oli itse asiassa aika hyvä nussi. Se voi vittu, se, menin kysymään sitten. Nimenomaan. Vaikka mä tämän tiesinkin jo, mutta miksi mä haluan sen kuulla? Mutta eikö se ole hassu juttu sinänsä, kato. Kun masokismia se on saatana ja semmoista, tiedätkö, että sä tiedät vastauksen. Mutta sä et vittu saa sitä päästä pois. Se on, kun sä kuulet sen naisen suusta, niin vittu se on siellä for real. Se on ihan häirintyntä mustasukkaisuus, että ollaan mustasukkainen mennessä. Vanhaista asioista. Joo, ja sitä, että sitten joku vitun kilpailutila, että kumpi nyt nussii paremmin niin, sitten. Niin, exactly. Mutta tota... Eikö parempi? Eikö vähän parempi? Niin kuin sillä olisi mitään merkitystä oikeasti. Aivan, niin, nimenomaan. Koska jo, sanotaanko näin, että millä tämä asia pitää ajatella, niin että kaksi ihmistä on yksikkö. Tämä yksikkö on näin, toimii näin. Se edellinen yksikkö toimii niin. Että se voi olla omalla tavallaan hyvää aina, mutta se on erilaista kuitenkin. Mutta... Eihän se ole vitu mahdollista, johon sun nainen on harrastanut tähän mennessä koko elämänsä paskaseksi ja sinä olet ensimmäinen, se on nimenomaan hyvä. Mutta kyllähän se kuulostaisi hienolta, jos tuo emäntä sulle sain sanoisi näin. No uskoisitko sä sitä, et? No niin. Kyllä siinä saattaisi olla, että pari kertaa voisin kysästä asiasta, että oliko tämä nyt ihan rehellinen vastaus. No mutta et sä uskoisi silti. Jos sitä oikeasti toitotettaisiin mulle niin kuin muutaman kerran, no niin kyllä mä saattaisin uskoa. Et alitajunnassa usko kuitenkin, se ei olisi mahdollista. Why not? No... Se on aina erilainen juttu. On, totta kai, mutta hei, onhan se nyt, jos on sellaista seksiä, mikä on mekaanista jyystämistä, jos toinen vaan ei sovi sen kanssa no yhteen. No joo, se on eri asia, mutta jos se on sopinut kemiat jonkun kanssa aikaisemmin, siellä on asioita, mihin sä et kykene, mihin se ei ole kykene, mihin sä kykenet.
sun naista voi miellyttää siinä toisessa aikaisemmassa suhteessa joku pikkujuttu enemmän kuin nykyisessä, mutta nykyisessä miellyttää taas nämä asiat enemmän kuin siinä aikaisemmassa. Ja sä et voi mennä vertaamaan niitä, kun ne on niin eri ihmiset. Siinä kuitenkin siinä on yksi ihminen sama, toinen muuttuu. Siinä on 50% eri hommaa. Se on kyllä totta, se on kyllä niin, totta. Kyllä se kannattaa ajatella niin, että totta vitussa niillä naisilla on ollut hyvää seksiä jonkun toisen miehen kanssa ja tulee varmasti olemaan jatkossakin toisten miesten kanssa, jos ero. Mutta pääpointti, että meillä menee hyvin. Tuo on erittäin hienosti ja kypsästi asia tuotu julki tuossa. Eikä se ole kilpailutilanne siltä osin, että vittu, onks mulla isompi kuin Excel? Mitä vitun väliä? Sä puhut ihan kuin mun suulla tässä koko ajan. Kun ei sillä ole merkitys. Todennäköisesti ihan isompi kuullisempi ollut joskus. Mitä sitten? Sä oot parempi tekemään sitä kuin se. Se on parempi kuin sinä tekemään sitä kuin sinä. Ja mitä näitä vittu ruksiko ruutuu kumpi? No mutta onhan se tavallaan äijän, on se meissä kaikissa on se äijä, ketä haluaa olla vittu omalle naiselle, että se on vähän parempi kuin kukaan muu on ikinä ollut millään tavalla ikinä. Monessakin asiassa varmasti olet, mutta et kaikessa. En mä voikaan olla millään lailla kaikessa, mutta tällaisessa muutamassa tärkeässä asiassa, niin kuin äijä kannalta, jos ajatellaan, on just se kullin koko, on just se, että miltä se tuntuu, ja vittu isommat orgasmit, ja vittu parempi hässi, ja kaikki tällaiset. Onhan se ihan päivän selvä, että tällaiset haluaa olla se äijä. Kyllähän sä haluat olla, joo, mutta onko se mitään väliä, oot se vai et se on? No. Jos teillä on hyvää seksiä. Ei, siis joo, joo. Mäkään niin voi helvetti olettaa, että mä olisin komeempi kuin aikaisemmat miehet. Miksi et sä voi olettaa tuollaista? No miksi mä venisin vertailemaan niitä? Mistä ei, mä se, voi... se on vikatikki lähteä tuolle pointille. Mistä niinku mä voin mennä toisen päähän, jos mä näen niinku se eksän komeempana kuin minä, niin ei se nyt ole vittu hänen ongelma. Totta. Kuitenkin nyt sattuu olla, että se on jostain syystä eksä. Niin, se on aina no jostain syystä. Niin mitä vitun väliä sillä periaatteessa. Kaikki miehet on omalle naiselle varmasti. Ei, mutta omalla tasolla on hyviä ja sitten suhteet menee ja päättyy. Vittuko silloin miettimään? Te ette ole keskustellut näistä. No tarviiko niistä keskustella? Ei, siis todellakaan ei tarvi keskustella. Se on ihan hirveä menneisyyttä. Eikä se, mennään eteenpäin mieluummin. Se on totta. Olet aivan asian ytimessä. Toi on sellainen, niinku sellainen suhdeloukku, mihin ei kannata työntää sormensa ikinä. Niin ja sitten mies, nykyinen mies lähti seksään naisen entistä dissaamaan. Mitä vitun tolkkuu siinä on? Mikä kompetenssi, millä helvetillä sitä ruvetaan dissaamaan? Miksi? No saadakseen sen nykyisen äijän itse tunnu oman tunnon korkeammalle. Ei kun itsensä, siis et sä lähtisit nyt dissaamaan sun naisen eksää. Ei se ole mitään järkeä. No ei siinä ei ole mitään järkeä, niin, mutta eihän sulla ole kokemusta. Se... Miten sä pääset dissaamaan sitä, kun ei sulla ole kokemusta niin, hänestä? Niin, ei sitä lähde, se on ihan turha lähteä niinku veivaamaan millään tasolla sitä, että mä kunnioitan jokaista aikaisempaa suhdetta kaikilla omianikin, että mitä vittu se on. Jokainen on, niinku, kaksi ihmistä yhdessä on eri juttu, kun ihmiset vaihtuu. Sinä olet erittäin hieno yksilö, Mike. Hieno yksilö. On susta huokuu kyllä tällainen kypsyys. No, mulla kyllä. On vuosiakin takana. On, kyllä huomattavasti ja suhteita on paljon takana, niin kyllähän tässä nyt tietenkin niin oppii ihmissuhteista kyllä. Paljon oppii miehen ja naisen välisten vuorovaikutuksesta aika paljonkin sillä ja oppinut sen, että kaikki naiset on sekaisin. Kaikki naiset on sekaisin. Ihan joka vitun ainoa kappale on sekaisin. Nyt on pakko kysyä hieman niinku kohdentavaa vastausta. Vähän täsmennän nyt tästä. No naiset ja nainen ja mies ei sovi yhteen kuin vain fyysisesti. Se, miten sit kyetään olemaan yhdessä, niin vaatii hirveästi työstämistä ja särmien hiomista, että tiedätkö, että se menee näin, eikä nyt niinku se, vittu. Nyt se laittoi sormet limittäin. Mä odotin, että se laittaa ympyrän ja sormen siitä sisään. En laita. Mä sanoin, että fyysisesti sopii yhteen. Henkisesti ei niinkään. Eli se on siis aina asteen omanlaista taistelua saada miehen mieli sopimaan olennon kanssa, jonka mieli on aivan vitun päinvastoin. Olennon kanssa. Naiset on vittu alieneet meille. Me ei eletä samalla aaltopituudella kuin naiset. Ja jos me oltaisiin samalla aaltopituudella, me oltaisiin vitun homoja. Vitun homoja. Mulla ei homoja mitään, vai homot on hienoja ihmisiä ihan yhtä lailla, en arvostele heitä. Ei kun susta tuli taas rasisti, nyt susta tuli taas rasisti sun sen kommenttis perusteella. Niin, mutta olisi, jos oltaisiin samalla aaltopituudella kuin nainen, me oltaisiin silloin homoseksuaaleja. Muuten meidän kuuluukin olla ihan erilaisia. Me ajatellaan vittu A.A.B. Me mennään tosta tohon nojaa vittu. Niin kuin yksi stand-up-tyyppi sanoi, söin tomaatin, tomaatti oli hyvä. Nainen pääsee sitä vitun tomaatista
siskon pesukoneen hajoamiseen ja sen ex-suhteisiin. Ah, okei. Okay. Ennen kuin ollaan siinä, että ollaan syöty se tomaatti. Joo. Naisten tunneäly on niin paljon korkeammalla kuin miestä. Mutta onko nämä olennot naiset sun mielestä sitten kuitenkin niinku korkeammalla tasolla kuin me? Ehdottomasti. Ehdottomasti. Kyllä. Naiset on se, mikä oikeasti maata pyörittää ja maailmaa. Okei. Okay. Koska kaikki miehet, paitsi ne, jotka ei ole miehiä niin sanotusti, ajaa elämäänsä ja kaikki asiat, mitä ne tekee, pyrkii pariutumiseen. Se on totta. Ja seksiin. No, mutta se ja tavallaan... mikä siellä vastapuolella on? Nainen. Jos nyt naiset sanoisivat, että nyt yksikään mies ei saa koskaan enää pillua tässä, vittu ikinä mitään. Miehelle ei olisi kiinnostaa enää tehdä rahaa, miehiä ei kiinnostaa enää tehdä itsestään fyysisesti paremman näköistä, miehiä ei kiinnostaa enää yhtään vitun mikään, jos vietäisi meiltä optio pillusta pois. Tuo on oikeasti todella hienosti perusteltu. Siis tuo, mä en ole ikinä ajatellutkaan asia noin. Mutta toisaalta sitten, mehän ollaan vaan tällaisia niinku kuhnureita tässä maailmassa. Me ollaan kuhnureita. Tai okei, sanotaanko näin, että aikanaan se oli niin, että mies otti kun halusi. Joo. Mutta nyt meidän tämä sivilisaatio on luonut meille nämä raamit. Ja nyt ei saakaan ottaa kun haluaa, vaan nyt on ansaittava se niin, naaras. Me ollaan tavallaan nyt täällä niinku vittu muurahaiskeossa pelkkiä kuhnureita. Me siitetään niitä naisia kyllä tuolla, kun me saadaan siihen lupa. Kyllä. Nainen antaa, mies ottaa, jos saa. Se saitten kuulostaa ehkä vähän masentavalta. Ei se masentavaa, se on haastavaa. Se, että sä saat toimimaan parisuhteen hyvällä tasolla, on äärimmäisen vitun vaikeeta. Siellä on aina, okei, esimerkiksi seksi, jos seksi toimii hyvin, se on 1% suhteesta. Jos se toimii huonosti, se on 99% suhteesta. Oho, onko hyvä vertailu? Mutta vaikka sen seksin saa toimimaan, silti siellä voi se henkinen puoli olla niin vitun eri maailmasta, että se ei yksinkertaisesti toimi. Se, että sä saat sen henkisen puolen toimimaan ja kemiat toimimaan naaraan kanssa hyvin, naaraan niin kanssa. Siinä kusee sinä vaiheessa vittu se seksi. Että se tilanne, että sulla on maailman parasta vitun seksiä ja te ootte kun kaksi yksi mieli, te ymmärrätte toisiaan täysin, on mahdottomuus. Onko mahdottomuus vai onko se sit vaan se oikea? Se ei silti, vaikka se olisi sulle oikea, siltikin siellä on aina oli klikkejä. No mutta aina siellä jos on joku, seksis missä... kulaa ja kaksi mieltä on kuin yksi, niin eikö se ole silloin no, se no voitko väittää, että teillä on kaksi mieltä kuin yksi, vai onko teillä erimielisyyksiä, onko toi... On, en mä sitä sillä sitä sano. Siinä pitää vaan olla toleranssia siihen, että pyrkiikö täydellisyyteen vai hyväksyykö semmoisen 90% täydellisyyden. Niin. Kunhan on yli 50, se on hyvä. Mutta mitä lähemmäksi 100 mennään täydellisyydessä, niin pitäisi alkaa 70-80 kohdalla miettimään, että vittu mulla on hyvä nainen. Ja mulla on vittu hyvä suhde. Tarvinko mä tässä vielä, että se olisi miljonääri? Sä oot tosi onnellinen sun suhteessasi ja sä oot varmasti hyvin seksuaalisesti ravittu. Eli sua pidetään hyvänä. Ja teillä muutenkin menee todella, todella, todella hyvin. Tähän kohtaan sun kuuluu sanoa kyllä. Pitääkö? Joo. Mä en ole ikinä mihinkään tyytyväinen. Eli sä, sun mielestä voisi olla vähän paremmin, aina, vähän enemmän pillua, vähän enemmän kaikkea. Mä oon vaan vajaa vammainen sikäli, että mä oon omalla tavallaan häiriintyneen perfektionisti, että mulla on aina joku huonosti kuitenkin. Nyt en käsitä. Siis, en mä tule koskaan saamaan täyttä elämääni, koska ikinä. No, täytä semmoista full fill. Ellen mä lähden johonkin, vittu, kaikki omaisuuteni myyn, menen johonkin, unohdan kaiken maallisen jutun, lähden johonkin vitu munkiksi. Ja sit saat täydellisen täyttymyksen. Se on ainoa, mitä mä pystyisin saamaan elämästäni täydellisen. Unohtamalla kaikki maalliset tavoitteet, kaikki tämmöiset. Muuten mä tuun aina pyrkimään parempaan, myös parisuhteessa. Siis sä et ole tyytyväinen siihen jotain, mitä sä... Mä oon tyytyväinen, kaikkea hienoa, mitä sä oot saanut, niin sä et ole tyytyväinen siihen, vaan sä yrität koko aika päästä niinku higher levelille. Kyllä, joka on vähän vittumaista. No nyt täytyy sanoa, että kun mä äsken kehun sinua niin hienoksi ihmiset, mutta ihan paskahan sä oot. Joo, mutta en mä muille paska. En mä siitä sanonutkaan, mutta on ihan paska ajattelutyyli. No minkä sille voit? Okei. Joissain asioissahan tuo pätee ihan hienosti, no voi, että tyytyväisyys tappaa kehityksen, mutta ei se ihan niin kuin kaikkialle elämän asioille, saroille sovi. No minkäs teet? Onko ei noin? Tässä olla täydellisiä ihmisiä kukaan. Ei ollakaan, niin. Mutta eikö tuo
jollain tavalla varmasti stressaavaa, koska... On, on. Joo. Mä en edes kerkeä esittää kysymystä, kun se tulee. On, kyllä. Mutta vitussa se on, et ole koskaan niin kuin täys. Mut aina vähän vajaa. Mutta onko sit sul sellainen fiilis, että sun elämästä puuttuu jotain? Että jos et sä saa itteäsi niinku tavallaan harmoniaan, niin luuletko, että sun elämästä vielä puuttuu jotain? Jos mä olisin aina tilassa silloin, kun mä oon just lauennut, niin sit mulla olisi kaikki hyvin. Eli siis seksuaalisesti tyydytetty? Juuri se hetki, kun sä oot lauennut se 10-20 sekuntia sen jälkeen. Mä oon rehellisimmilläni ja mieli on kaikista tyhjin kaikesta. Okei. Okay. Mutta kun se tila, että sä menisit tuolla orku päällä pitkin poikin, niin olisi ehkä vähän outoa toimia. Että. No se kyllä tosiaankin, mutta että... Siinä on endorfiinit, meinaa heittää pikkasen volttia silloin. Mutta että toihan nyt on helppo korjata, ainakin sinut saadat hyvinkin hetkittäin onnelliseksi. Eli... Mä oon pääosin vitun onnellinen ihminen. Ei mulla sillä lailla ole, niin kun, jos tätä mennään, niin kun, lyödään tää leveli siihen, mitä mä oon ollut. Tämä on ihan helvetisti parempaa elämää. No, nyt ollaan niin kuin higher levelillä. Niin ollaan siis, ja eihän mulla hätää ole, mutta kun se ikuinen tarve päästä parempaan on aina läsnä, niin se aiheuttaa semmoista, että jossakin vaiheessa mä oon päättänyt, että vittu mä vedän kaiken pakettiin. Mä vedän kaiken pakettiin, lähden vittuun täältä. No, ethän sä voi noin sanoa. Mä vittu kaikki. Ethän sä voi noin sanoa. No mä tuun tekemään sen varmaan. Se tarkoittaa sitä, että sä etelä loppuelämää sit on sun naisessa kanssa. No en välttämättä, joo. No mut toi on ihan vitu väärin sanottu. Eihän oo. Onhan. Vitusta kun mä tiedän, että se voi... Onhan vittu, ihan väärin sanottu. No mä otan hänet mukaan, jos ai vaan no, mahdollisuus luo. No nyt sä vasta alat puhua asiaa. Ethän sä voi vannoa rakkauttasi ja olla niinku niin, minä että... minä elän muiden takia. Et sinä elä muiden takia. Jos mutta... esimerkiksi mulla on joku asia, mikä niinku vittu mä tarvitsen sen, mä otan sen saatana sitten, tavalla tai toisella. Jos mä tarvin lähteä munkiksi jokin hevon vittuun yksin, no mä lähden sinne sitten. Mutta mä pyrin rakentamaan mun elämästä semmoista, että mun ei tarvi koskaan tehdä sitä. Että mä saan tarpeeksi siitä, mitä mä teen. Ei, ja, mitä, ja mä saan tarpeeksi, mutta eikö sulla ole ikinä tullut semmoista ajatusta esimerkiksi omasta naisesta, että vittu kismet. Kismet. Niin hyvä, ettei sanotuksi saa. Sä, tai mistä asiasta tahansa. Et, tiedätkö se tunne? Joo, kyllä mä ymmärrän, mitä se tunne, että sä et saa täytettyä sitä sisällä olevaa. Ymmärrän täysin, mitä tarkoitat. Ärsyttävä ajatus. Nyt mä puutun tuohon, sä otat elämässäsi sen, minkä sä näet tarpeelliseksi. Jos kykenen. Niin, eli kyllä, siis, joo. Sä elät sun elämässä sillä tyylillä, että se, minkä minä haluan saavuttaa, sen minä myös saavutan. Minä teen sen eteen sen, minkä pitää, ja minä sen saan. Kyllä. Ihan oikeasti hieno asenne. Ja mä en masennu, jos mä en sitä saa. Mut mä voin sanoa, vittu mä ainakin yritin. Hieno asenne. Et mä en jäänyt lepään laakereille ja makaamaan tulee ja vittu hyväksynyt, että mä en koskaan saavuta tätä, tota ja sitä. Mä yritän ainakin. Mä parisuhteessa mä oon vielä kovempi, jotka yrittää. Tuo on todella hieno asenne. Mä muutun ihmisenä nopeeta, mä pyrin tekemään siitä sen, että mä sulaudun siihen asiaan, että muutan itsessäni semmoisia asioita, mitkä ei siihen parisuhteeseen sovi. Koska jos se on mulle hyväksi vaan, niin miksi mä muuttaisin itteeni? Se on kyllä. Teillä on aika avoin suhde. Miltä? Niin kuin puheen tasolla? No mun mielestä mä näin jonkun tekstin, eikö Facebook-päivityksen, missä hän oli kakalla. Meillä on hauska semmoinen. Mä huomasin. Meillä on hyvin tällainen avoin. Joo, meillä on avoin suhde, ei tarkoita nyt mitään siis. Ei joo, avoin sillä lailla, että niin kuin, okei, ulkopuolelle joo, määrätylle tasolle. Mutta eihän me mistään riidoista vauduta ikinä. Ei, mä en tarkoittanut mä tarkoitin ihan teitä kahta, että siis hän no oli... me puhutaan jo hyvin. Puhunut, että mä nyt on tässä paskalla tällä no me voidaan istua vaikka samalla pöntöllä paskalla periaatteessa. Hienoa. Ja mun mielestä on hienoa, että se naises kanssa pystyt niinku olemaan oma itsesi. En tarkoita, että paskalla oli myös. Ei, mutta siis olla täysin se joo, silottelematon joo, oma itsesi. Joo, sun ei tarvi lähteä rakentamaan niin kuin se esimerkiksi niin kuin meidän suhdekin lähti, niin en mä esittänyt eikä hän esittänyt mitään. Sä olit vaan oma ihana me itsesi. Me riideltiin alusta asti heti niitä riitoja. Eikä niin, että ollaan puoli vuotta saatana kuin Jeesukset. Sitten ruvetaan tappelemaan ja sitten tulee ero.
Ja tota, onhan se tietenkin kivistä tietä sekin ollut. Mutta onko tämä ollut sitten täysin erilainen kuin muut suhteet? On siinä ollut ihan täysin, että, joo. Nyt, että sanotaanko, että meidän aallonhuivut on vitun korkealla ja ne pohjat on sitten tosi alhaalla. Mutta se vähän niin kuin living on the edge tällä hetkellä sitten. No onhan se aina semmoista, että tota, parisuhteessa, mutta mä nautin siitä, että vittu, että se elämä on sitä, että sä tunnet kaikki tunteet. Ei huono. Mä en jaksa semmoista, mä oon ollut suhteessa, joka on tasapaksu. Vittu se on hirveetä. Joo, jos, ei, jos on sellaista vaan arkea suorittamista tasan, kun sä tiedät, mitä tänään tapahtuu. Joo, ei. Niin tota, mä ennemmin oon vittu se tänään 5 vuotta semmoisesta, että se on vittu se, mennään verkele vuoristorataa ja sit loppu. Nyt mä en halua sua keskeyttää, sä oot niin ihana ihminen sun puheittes kanssa, mutta me sovittiin, että mä käyn hakemaan tyttäreni ajoissa, joten... Vartti, sanoit, että se kestää vartin mennessä. Joo, mutta sulla kestää vartti, kun sä odot nää pois tästä. Aa. Aivan joo. Niin. Nyt säpä oot nyt fiksuna siinä. Tää on tärkeetä mulle. Tää oli aika hurja podcasti. Miten tää mun tytär on ehkä tärkeintä mulle maailmassa. Se menee helposti mun parisuhteen edelle. Se menee helposti mun itseni edelle. Joten kun minä olen luvannut tulla hakemaan häntä 3:lta, niin minä myös tulen minä hakemaan häntä 3:lta. Minä arvostan tuota asennetta ja minä kasan noin niin nopeata, että varmasti kerkeä. Ei nuu hätä. Sä voit vetää tähän outron. Ja jos paniikki iskee, niin mä tiedän, että toi S3 kulkee nopeampaa. Mä voin viedä sut sinne. Iske outro. Tämmöstä tällä kertaa ja me tulemme palaamaan hyvinkin nopeata Expon jälkeen Allun kanssa. Käydään Expo läpitte sen jälkeen heti seuraava viikolla. Ja yhteistreenit järjestetään, kuvataan se. Mä niin kuin omassa vloggailuissani sanoinkin, minä itse otin puheeksi sen, että miten tuota treenit tällä viikolla ja sit sä ehdotit jalkareeniä ja mä laitoin hännän koipien väliin ja missasin. Joo, mutta ei ota jalkareeni, jos on sulle niin kova kivi, niin otetaan esimerkiksi lähdetään deltsipaukuttaa, niitä sä tarvit. Se olisi paljon helpompi. Ja mulla on siihen niin paljon jippoja, että tuut saamaan kyllä niin kuin hyviä vinkkejä siitä omaa reeniisi jatkossa ja se mun pointtikin näissä, kun mä otan vieraita, niin mä oon oppinut, kiitos Peter Viljennykselle siitä 4 vuoden urakasta, mitä tehtiin. Mä autoin häntä, hän auttoi mua ja mä opin paljon niin kuin siitä fyysisen rajojen rikkomisesta. Te olette ilmeisesti kuitenkin tullut vähän läheisemmiksi tässä, koska sä ulosanti on vähän tällaista niin kuin ruusuisempaa. No mä olen, kun mä luottamus petetään mun mielestä, niin mä vedän totaalisen shutdownin, mutta kyllä mä kaikesta ylipääsen. Mä annan vanhoja juttuja kaivaa pitkä. Niin, eli sä oot tällainen kuitenkin, saa tässäkin asiassa hieman niin kuin... Joo, Peterin kanssa on naurettu puhelimessa ja tekstiviesti tuli tyyliin vaan perään, että oli helvetin hauska jutella pitkästä aikaa kuin vanhaan aikaan. Ja sama oli hänet sanonut, että meinasin kirjoittaa juuri samaa. Nämä on äijät, kun menee ja saatana heiluu, niin rapates roiskuu. Se on totta. Että tota, ei sitä kannata sillä lailla niin kuin tota... Nyt on ihan pakko kysyä. Tuleeko blogeja vielä? Mä en usko, että vlogeja tulee sitten 200, melkein 200. 197. Joo, ehkä voitaisiin periaatteessa tehdä ne 3. Niin, että on tasa. Joo. Niin tota, voisinkin ehdottaa, että tehdään 3 nyt ihan muiden vuoksi. 200 sitten täynnä. Niin tota noin, niin ei välttämättä treeniä, mutta käydään tekemään 3 kappaletta vaikka vitu väkisi. Vitu väkisi. Niin, mutta muuten niin tota, se konsepti 200 on niin hurja määrä videoita, että kukaan ei tule tekemään niin paljon Suomessa kuitenkaan mitä. Ei ainakaan, siis ne onhan niinku tavallaan opetusvideoita. No kyllä se pointtikin oli se, että ei niitä ole tarkoitus niin kuin monet, että ne on samaa toistaan. No vittu, mitä te luulette treenaaminen on? Niin, samaa paskaa se on päivästä toiseen. Totta. Siinä nyt mun videolla kaikki näkee, miten Suomen huiput treenaa ja toteuttaa käytännössä sitä treenejään. Ei meidän tarkoitus lähteä tekemään syväluotaavaa vittu psykoanalyysiä kaverista, kun se on kaupassa ja sit se on vittu sohvalla ja sit se on tuolla ja täällä. Ei semmoista, vaan tuodaan se in your face, miten nämä jätkä treenaa, hikoile ja kärsii. No niin, ihmiset. Me tulemme tosiaan Expon jälkeen takaisin linjoille. Pistäkää ihmiset kommentteja ja kuinka moni teistä soittaisi tänne. Ja Maikki laittaa käyrä versus suora, tai oikeastaan Mahti Pointinen suora versus käyrä. Keskustelun kautta gallerian tai kyselyn, niin ei galleria laiteta. Ei. Ei vastatkaa siihen ja katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Jos suora voittaa, mä lupaan tehdä jotain todella extemporea. Jos käyrä voittaa, niin mä tarjoan sulle pullava pitko. Mä menen enemmän sinne extemporin puolelle. Okay. Ei ole mitään telakoitumiseen liittyvää, mutta jotain kuitenkin. No se tullaan tekemään vielä joskus. Good night! Good night!